lämpimästi tervetuloa mukaan tähän webinaariin. Esittelen itteni ja Tean nimi, mutta Minea, haluatko sanoa pari sanaa ennen kuin aloitetaan? Haluan sanoa kaikille, että lämpimästi tervetuloa tähän Saavuta-webinaariin. Meidän hankkeen Saavuta yleisöt yhdenvertaisesti mukaan kulttuuritapahtumiin päämaja sijaitsee täällä Kulttuuritalo Valveella Oulussa, Oulun kulttuuritapahtumayhdistyksen yhdistyksessä. Ja meidät tunnetaan ehkä paremmin Oulun juhlaviikoista. Me tehdään ja tuotetaan niitä, mutta sitten myös meillä on erilaisia hankkeita, joissa kehitetään kulttuurialaa, ja Oulu 26 kulttuuripääkaupunkivuotena me tehdään tämmöistä suurta Delta Life-projektia. Ja tämän kevään ajan me ollaan työskennelty asiantuntijoiden johdolla 9 pienen kulttuuritapahtuman kanssa ja selvitetty saavutettavuuden nykytilaa. Ja me valittiin näkökulmiksi viestintä, fyysinen ympäristö ja sosiaalinen saavutettavuus. Ja nyt ollaan tämän viestinnän palluran äärellä. Ja mun rooli oikeastaan tässä on ollut istua kärpäsenä katolla ja seurata tätä asiantuntijoiden ja tapahtumien yhteistyötä ja sitä tiedon keruuta ja sitä myllerrystä, mitä siellä on käyty, ja tästä kaikesta myllerryksestä ja selvityksestä ja myös ihan fyysisesti eri tapahtumatiloissa paikan päällä käynneistä niin on sitten hioutunut näitä timantteja, joita nyt sitten näissä Saavuta-webinaareissa jaetaan ja kerrotaan. Ja päällimmäisenä mulla on jäänyt mieleen tästä koko prosessista sellainen se, miten vilpittömän vaikuttuneita ja innoissaan näihin tapahtumiin ensimmäistä kertaa tutustuneet asiantuntijat on olleet näistä meidän pienistä kulttuuritapahtumista. Ja he on moneen kertaan kertonut, että miten niin kuin suurella asiantuntemuksella ja suurella sydämellä näitä tapahtumia tehdään ja että sisältö on aivan timanttia. Ja sitä on ollut mukava kuulla, koska se on myös semmoinen, toki mehän tiedetään kaikki se, että tapahtumat ovat timanttia, mutta sitten samalla se tapahtumien elinehto on se, että yleisö saa tiedon näistä upeista tapahtumista, löytää paikalle, viihtyy, kokee olonsa tervetulleeksi ja myös niin, että pääsee sisälle, eli tilojen esteettömyys on huomattu. Ja näiden asioiden parissa me ollaan työskennelty keväällä ja me toivotaan tästä webinaarista keskustelevaa, joten kertokaa rohkeasti omista kokemuksistanne ja ajatuksista, kysykää ja myös kyseenalaistakaa. Ja haluaisin soveltaa tähän meidän yhteiseen virtuaalitilaan meidän Oulun juhlaviikkojen turvallisemman tilan periaatteita. Nostin tähän esiin tämmöisiä sanoja kuin kunnioitetaan, kuunnellaan ja rentoudutaan yhdessä. Ja näistä meidän oivalluksista tämä meidän matka jatkuu vielä pitkälle tuonne 2027 vuoden kesään asti, niin meidän oivalluksia voi seurata esimerkiksi meidän Instagramista @kulttuuritapahtumayhdistys, mihin nostetaan sitten ja missä viestitään myös näiden webinaarien lisäksi meidän löydöksistä. Ja kerron vielä, että meidän webinaari tallennetaan ja myös nämä keskustelut tallentuu. Eli olisi mukava, jos käytetään ääntä ja kysellään ihan vaikka kamera päällä, mutta voidaan myös käyttää chattia siihen keskusteluun. Tervetuloa mukaan. Kiitos Minea. Nopeasti vielä agenda, eli mitä tänään tapahtuu, niin me puhutaan alkuun kohderyhmistä ja sen jälkeen vähän tavoitteista ja konsepteista. Sitten pidetään pieni breikki, jotta ei mene 2 tunnin paahtomiseksi, vaan saadaan vähän rauhoitettuakin välissä. Ja sitten jatketaan vielä vähän resursseista, vaikuttajayhteistyöstä ja viestintäkanavista. Mutta koko tämän setin ympärillä, kuten minäkin sanoin juuri, että me haluttaisiin mahdollisimman paljon keskustelua, vinkkejä ja sitten semmoista vertaistukia. Minä ja Tea haluttaisiin tänään vielä oppia teiltä ja saada tässä esityksessä aikaan ajatuksia, mitä me ei osattu edes ajatella etukäteen. Eli rohkeasti vaan osallistu mukaan. Mutta siis
kuka on Niina, kuka on Teija. Minä olen Niina Etelävuori, mulla on takana 10 vuoden viestintä- ja markkinointiura. Mä oon tehnyt urani pääasiassa kansainvälisissä pörssiyrityksissä, kuten Goforella ja Marimekolla, mutta nyt viimeisen vuoden ajan olen ollut yrittäjänä, ja mä rakastin tehdä näitä pohjois-pohjanmaalaisten kulttuuritapahtumien viestintäanalyysejä, koska mulla on itsellä myös niin kuin vapaa-ajalla ollut tosi kovasti iso rooli kulttuurijutuissa. Olen esimerkiksi noin ylioppilasteattereiden toiminnassa ollut mukana monta vuotta, niin sitten oli kiva päästä tutkailemaan teidän tapahtumia. Haluatko Teija sanoa pari sanaa susta? Joo, moi vaan kaikki. Mä olen Teija Tuohioja ja Niinan tehoparina ollut tässä viestinnällisessä saavutettavuudessa. Mun tausta on itse asiassa palvelumuotoilussa, mikä liippaa aika läheltä viestintää esimerkiksi asiakasryhmien tunnistamisessa tarpeiden niin kuin kartoittamisessa, tunnistamisessa oli tosi lähellä. Ja ehkä se, mikä mun sitä ydinosaamista on sitten tässä Saavuta-hankkeessa, niin on esteettömyysasiantuntija. Eli esteettömyyttä ja saavutettavuutta pikkusen myös ollaan katsottu joissakin tapahtumissa niin kuin ihan nettisivujen käytettävyyttä, mitä ei tässä webinaarissa ehditä kauhean tarkkaan katsoa, mutta nämä on niin kuin niitä mun ydinjuttuja ollut. Ja on ollut ihan mahtava olla mukana tässä tutustua näihin tapahtumiin, koska niin kuin Minja sanoi, niin niitä tehdään aivan upealla ammattitaidolla ja intohimolla ja sitä on hienoa ollut katsoa. Superinspiroivaa. Me ollaan opittu niin monta asiaa tämän vuoden aikana, että kyllä osaaminen on karttunut myös meille. Minä esittelikin tätä hanketta äskettäin, ei tarvitse mennä tähän sen syvällisemmin. Mainitaan vain, että nyt ollaan siis tehty näitä viestinnällisiä nykytila-analyysiä ja huomioitu siinä muutamia kehitysehdotuksia. Ja kyseessä on Saavuta-hankkeen ensimmäinen osuus, ja siitä Saavuta-hankkeesta voi lukea lisää esimerkiksi tuolta Oulun kulttuuritapahtumayhdistyksen verkkosivuilta. Mutta ei käytetä tähän sen enempää aikaa, vaan tähän lempiasiani tänään. Opitaan toisiltamme, ja nyt yhteisesti pelisäännöistä vielä, mitä sanoin tuossa äsken, eli tuolla oikea alakulma, siellä on se chatti, painetaan se auki, sinne voi käydä koska tahansa kirjoittamassa mitä tahansa, keskeyttää ihan koska vaan me vastaan kaikkiin kysymyksiin, vaikka ei tiedettäisi vastauksia, sitten me yritetään yhdessä löytää joku ratkaisu, mutta käyttäkää meitä, käyttäkää toisiamme, me ollaan täällä kaikki yhdessä toisiamme varten. Sen lisäksi käsi pystyyn nappulaa sieltä punaisen luurinappulan vasemmalta puolelta voi käyttää, koska vaan me mielellään jaetaan puheenvuoroja, niin sitten ei keskeytellä ihan koko aikaa, mutta mielellään olisi ihana saada teidänkin ääntä kuuluviin. Näiden lisäksi, eikä tässä vielä kaikki, me käytetään täällä tuommoista pollitoiminnallisuutta, ja nyt siellä pitäisi sulla olla oikeassa alakulmassa tuommoinen ilmoitus, että a new poll has been launched. Ja sieltä kun käy klikkaamassa, jos ei se näy, niin se löytyy tuolta 9 pisteen alta alakulmasta sitä klikkaamalla. Ja kun menee tuonne Q&A, suomeksi on KV, ei KV, vaan KA. Ei kun KV, kysymykset ja vastaukset. Ja itse asiassa ei, vaan nyt mä sanoin väärin, eihän se ole siellä, vaan se on siellä polliominaisuudessa, jonka mä nyt olen kadottanut. Miksi mä en tee sitä näe? Onko se siellä kyselyissä? Ei se kyllä ole. Saakohan joku muu täältä sen? Siellä on se polls-ominaisuudet kyselyiden yläpuolella. Huomaa, muutama on kyllä vastannut, ainakin 3 vastausta täällä jo on. Niin, eli sen Q&A-jutun yläpuolella on poll. Niin painetaan sieltä ja sitten siellähän näkyy ihan väärä polli. Osataankohan me muokkaa sitä? Mulla lukee täällä, osaatko kuvailla tapahtumisen yhden kohderyhmää? Saatko sieltä vielä asennettua sen kissapolli? Kissapolli mulla on täällä auki. Mitäs muille näkyy? Ja itse asiassa kissapolli löytyy, kun rullaa sinne niiden pollien päätyyn asti. Eli sitten jos saatte sen polliominaisuuden päällä, niin menkää sinne ihan loppuun asti. Niin siellä itse asiassa ainakin 5 ihmistä on jo löytänyt tämän ominaisuuden, nyt 6. Niin sieltä voi käydä katsomassa, että mitkä kissat tämän päivän fiilistä
kuvastaa. Nyt meitä on siellä 10. Hyvä. Tämä ei ollutkaan niin helppo reitti, mitä me oltiin suunniteltu, mutta me haluttaisiin täällä polleissa saada teidän näkemyksiä esille. Ja nyt tietty halutaan kuulla, että mikä fiilis on tänään. Meitä on 10 jo tänne löytänyt, eli puolet meidän yleisöstä. Eli siis jälleen siellä 9 pistettä, sitten sieltä kun klikkaa polls ja sitten rullaa sen koko polli kysymys. Ja mä uskoisin, että suurimmalle osalle näkyy vain yksi polli. Voiko olla näin? No, se olisi hyvä nyt. Joo. Suomeksi sanoo, että kyselyt linkin takaa. Joku, joka ei löydä. Reetta sanoo. Kissapolli. Hienoa. No niin, mulla on vaan täällä liikaa ominaisuuksia, niin sitten mä säikähdän, että kaikilla muillakin. Mutta monet on löytänyt jo kissan. Hyvä. Tämä on hyvä testata. Jep. Mun olo on tällä hetkellä ehkä vähän toi 2, koska me ollaan täällä testailtu ja silti en osaa. Se on oikein hyvä. Mun fiilis on ehkä, mä sanoisin tuo 3. kissa, joka on tuossa tosi keskittyneenä ja tarkkaavaisena työpöydän ääressä. Nyt siis kissa on täsmälleen samassa asennossa kuin minä, mullakin on kädet tuolla tavalla juuri pöydällä. Ja täällä on muilla suurin osa on vastannut tuon 5, eli tuon köllöttelevän kissan, ja sehän sopii erinomaisesti, nyt kun pääsitte kuuntelemaan, ja tuohon mitä Minäkin sanoi, että rentoudutaan yhdessä, niin ihanaa, että siellä on monella rento olo. Hyvä. Jep. Mutta mennään eteenpäin. Jep. Tänään keskitytään näiden 4 tapahtuman viestintäanalyysien huomioihin. Me ollaan siis käyty läpi Oulun muusajuhlia, sen lisäksi Elävän Iijoen melonta- ja soututapahtuma, Oulun Salo-soita ja sitten O-Dance-tapahtumaa. Olisiko täällä joku O-Dance-tapahtumasta, joka haluaisi 2 lauseella kertoa, mistä hommassa on kyse? Voi laittaa vaan mikin päälle ja sanoa. Maailman lyhyin esittely. Juuri mietin, että kumpi avaa sekä kameran että mikrofonin. Mutta O-Dance-festivaali on siis Jojo Oulun tanssinkeskus on ammattitanssin tuotantokeskus ja vuosittain tuottaa festivaalia, jossa on kansainvälisiä ja sitten kotimaisia esityksiä ja työpajoja ja kaikkea semmoista. Niin. Upeeta. Kiitos. Kiitos Mira, oliko täällä Kari paikalla? Haluatko sanoa lyhyesti, mikä on muusajuhlat? Siltä varataan, että täällä on joku... Kari minä Miettunen täällä, joo. Oulun muusajuhlat on kirjallisuus- ja sanataidefestivaali. Järjestetään osana Oulun juhlaviikkoja elokuussa 5-päiväisenä. Sisältää pääosin kirjailijavierailuja, kirjallisuuskeskusteluja. Se on luonteeltaan poikkitaiteellinen ja siellä on myös runoesityksiä, erilaisia performansseja. Kirjoittajakoulutusta ollaan pyritty järjestämään. Muusakirjoituskilpailu myös järjestetään osana muusajuhlia. Tämä on tunnettu runsaudestaan, siitä, että on lukumäärällisesti ja sisällöllisesti paljon ohjelmaa, että varmasti löytyy joka lähtöön ja liittyy vähän tähän saavutettavuuteenkin ollut tässä puhetta, että onko vähän liikaakin, että hold your horses välillä. Tämäkin liittyy osittain tähän, mistä ollaan puhuttu. Mutta tämmöinen festivaali on meillä, näin Saksan pähkinänkuori. Upea pähkinänkuori, tästä jutellaan lisää myöhemmin. Olikohan täällä Anu tai Laura, joka haluaisi kertoa, kiitos Kari, parilla lauseella Oulun Salo-soista? Joo, Anu on paikalla. Moi vaan kaikille. Eli Oulun Salo-soi on kamarimusiikkifestivaali tässä Oulun seudulla. Mekin ollaan osa Oulun juhlaviikkoja. Ollaan aina elokuun toisella viikolla. Meillä on 5 päivää kestävä festivaali tässä. Konsertteja eri paikoissa. Kiitos Anu. Entä meillä ei välttämättä ollut Elävän Iijoen melonta ja soudusta, mutta jos on, niin nytten olisi hyvä hetki laittaa mikrofoni päälle ja kertoa lyhyesti, mistä tapahtumasta on kyse.
Ei ehkä ollut. Täällä on Teija, voin esitellä, jos Konsulttina kaikki hoituu. Joo, tapahtumasta ei ole tapahtuman edustajia paikalla, mutta Elävä Iijoki Melonta ja Soutu on tämmöinen 5-päiväinen yhteisöllinen vesiretki-tapahtuma, missä yhdistyy soutu- ja melontaperinteet sitten kulttuuriin siellä iltaohjelmissa rannoilla. Ja tässä niin kuin luonnossa liikkuminen, kulttuuriohjelmat ja sitten sosiaalinen yhteenkuuluvuus on tosi isossa roolissa. Eli siellä ollaan vähän niin kuin kesäleirillä 5 päivän ajan porukalla. Kyllä, joo. Ihania tapahtumia siis, eli jos laittaa nämä uudestaan vielä kaikki Saksan markkinakuoreen, niin upeita tapahtumia, mennään niihin tarkemmin tässä seuraavan 2 tunnin aikana. Mitä me huomattiin teidän kanssa, että mikä yhdistää näitä kaikkia 4 tapahtumaa, oli se, että vaikka nämä on tosi erilaisia keskenään, kuten te ehditte jo kuullakin, niin kaikkea tehdään aika pienillä resursseilla. Jokainen näistä tapahtumista haluaisi laajentaa vierailijakuntaansa, ja mitä me ehkä huomattiin, että mihinkä voisi keskittyä, niin tätä ajattelua voisi kehittää, ja sitten myös kohdentaa viestintää uusille kohderyhmille, tai ainakin tarkemmin määritellyille kohderyhmille ja yleisölle. Ja sitten aika hyvin jokainen tapahtuma osasi tuottaa viestin heidän omiin kanaviinsa ja viestiä omissa kanavissa, mutta sitten me huomattiin myös, että voisi viedä niitä viestejä myös omien kanavien ulkopuolelle. Ja sitten huomattiin, että tuommoista vaikuttajamarkkinointia voisi ehkä lähteä pilotoimaan aika monessakin tapahtumassa. Yes. Ja sukelletaan eka tuohon kohderyhmäajatteluun. Yleisesti me huomattiin täältä taustalta, että tapahtumat tekee kohderyhmäajattelua enemmänkin ehkä silleen intuitiivisesti kuin kauhean suunnitelmallisesti. Mutta miksi sitä kannattaisi tehdä suunnitelmallisesti? Me nähdään, että, eikä pelkästään me, vaan viestinnässä ja markkinoinnissa nähdään, että mitä tehokkaammin haluaa viestiä, sitä selkeämpi sun vastaanottajan pitäisi olla. Ja sitten se viestin kanavasävy valitaan aina sen mukaan, kenelle puhutaan. Ja tämä kohderyhmäajattelu auttaa myös laittamaan resurssit käyttöön vähän fiksummin. Kuten me myöhemmin jutellaan tässä webinaarissa lisää, niin jokaisella tapahtumalla on aika haastavat resurssit, niin käytetään ne mahdollisimman fiksusti. Ja sitten kun sä oot valinnut sun kohderyhmän, tarkentanut sun kohderyhmän, niin se yleisön tavoittaminen helpottuu. Kun ymmärtää se, että kenelle se viesti menee, missä se yleisö liikkuu, niin heidät tavoittaa paljon helpommin. Ja tämä parantaa myös saavutettavuutta ja kehittää helpottaa tapahtuman kehittämistä. Ja sitten tosi lyhyesti, mitä tällä kohderyhmän määrittelyllä voidaan saavuttaa, niin on parempi näkyvyys ja kiinnostavuus, kasvavat osallistujamäärät, kaikki liput myydään saman tien loppuun, vaikuttavampi viestintä, selkeämpi tapahtumabrändi ja pitkäaikaisemmat yleisösuhteet. Ja esimerkiksi kun mietittiin näitä, että miten tämä kohderyhmien määrittely näkyy näiden tapahtumien kohdalla, niin esimerkiksi tuolla Oulun Salo-soissa me juteltiin tosi paljon siitä, kuinka siellä halutaan pitää kiinni siitä vanhasta kohderyhmästä, jotka käy tapahtumissa joka vuosi, mikä on ihanaa, mutta samaan aikaan halutaan tavoittaa semmoista uutta nuorta yleisöä. Ja sitten tämä vähän niin kuin crashasi keskenään, koska sitten se vanha yleisö halusi pitää kiinni perinteistä ja saada semmoista ehkä niin kuin traditionaalisempaa kamarimusiikkia vanhoilla tavoilla. Ja sitten taas samaan aikaan haluttiin tavoittaa sitä uutta nuorta yleisöä, joka on valmis rikkomaan rajoja, niin tässä huomattiin, että jos niinku selkeästi mietitään se kohderyhmä ja vaikka olisikin pari eri kohderyhmää, niin ne voi löytyä ihan eri kanavista. Nämä kohderyhmät, niille eri kohderyhmille voi myös tarjota erilaisia esityksiä. Kyllä, sitten esimerkiksi Oulun Muusajuhlien kohdalla pohdittiin myös siis ihan niinkin tavallaan yksinkertaista ja samaan aikaan niin kuin
tehokasta asiaa, että mitä sanoja me käytetään, jotta me tavoitetaan se kohderyhmä. Eli tämä on tämmöinen tosi pieni esimerkki, detalji. Eli esimerkiksi museojuhlat käyttää siinä otsikossaan termiä sanataide, mikä ei välttämättä aukea semmoisille, jotka niin kuin eivät ole kauhean syvällä kirjallisuuden kentällä, mutta sitten kuitenkin kirjallisuus on laji, kulttuurin laji, jota varmasti harrastaa aivan todella monet suomalaiset. Niin sitten tavallaan se, että mitä sanoja me käytetään jo siinä niin kuin tapahtuman nimessä ja ehkä tässä kohtaa vielä alaotsikossa, niin tavallaan voi vaikuttaa siihen, että ymmärtääkö se kohderyhmä kuuluvansa kohderyhmään. Ja tästä, Kari, saat kommentoida. Kyllä me huomattiin, Kari, että koska me juteltiin sun kanssa, niin johonkin Instagram-päivitykseen olit ilmeisesti jo vähän kerinnyt päivittääkin tätä tapahtuman otsikkoa, mikä on tosi hieno juttu. Haluatko, Kari, kertoa sun oman ajatuksen tästä? Joo, me tosiaan tästä keskusteltiin, niin ihan sen verran, että tuossa äsken, kun mä esittelin tämän museojuhlat, niin mä käytin jo ihan tarkoituksellisesti termiä, että Oulun museojuhlat, kirjallisuus- ja sanataidefestivaali. Mulla vähän tekee vielä, että se on aika pitkä, liian monta sanaa, sekin on vähän tämmöinen pikkuasia, mutta onko se, jos pitää laittaa esimerkiksi tekstimuodossa johonkin, niin semmoinen lyhyt, kuten vaikka Oulun Salo soi, mutta jos laittaa kirjallisuus- ja sanataidefestivaali, Oulun museojuhlat, vielä jos siihen jotakin poikkitaiteellisuutta tämmöistä halutaan korostaa joku semmoinen pikku lisätarkennus alle, niin tulee aika paljon tekstimassaa jo siinä, että tämä on vähän monipiippunen juttu. Kyllä, mutta olet aivan oikealla jäljellä ja mitä tiiviimpi se on, niin sitä jotenkin helpommin se jää ehkä mieleen. Me puhutaan tuosta konseptista ja tavoitteista myöhemmin, mutta tässä olisi mielenkiintoinen keskustelu käydä, mutta se ehkä menee vähän siihen, mitä me tullaan myöhemmin käymään, mutta erinomainen huomio. Täällä oli tosi hyvä kysymys Rapumaja Oululta. Miten valita ja tavoittaa kohderyhmä ilman, että on käyttää rahaa kohdistamiseen? Ja mun mielestä tämä on aivan tämän kohderyhmäajattelun ytimessä, koska kun sä tiedät, mikä on sun kohderyhmä ja mitä tarkemmin sä oot rajannut sun kohderyhmän, niin sitä vähemmän sä tarvitset mitään budjettia. Jos haluat vaikka tavoittaa koko Suomen, niin sit sun pitää ostaa Hesarin kansi, okei nyt mä tuun Helsingistä, Kalevan kansi, olla televisiossa, radiossa, joka paikassa. Mutta sitten kun sä haluatkin tavoittaa tietyssä lähiössä Oulussa asuvat 55-vuotiaat ihmiset, niin sä voit mennä ja hyödyntää Facebook-ryhmiä, paikallislehtiä, kaupunginosalehtiä, mennä radioon. Sä voit niinku tosi yksityiskohtaisesti miettiä, että missä kaupassa he käy ruokaostoksilla, viedä esitteitä just sinne kauppaan. Sä voit miettiä, minkälaisia liikennevälineitä käyttää, missä he ovat töissä, ja sitten tehdä yhteistyötä tämän työpaikan kanssa ja kutsua heidät suoraan sinne sun tapahtumaan. Eli jotenkin mitä tarkemmin sä tiedät ja tunnet sun kohderyhmän, niin mä uskon, että sitä vähemmän sun täytyy lopulta käyttää rahaa, koska sitten sä ymmärrät, missä se ihminen kulkee, mitä hän tekee, ja sillä tavalla se on myös tosi paljon kustannustehokkaampaa viestintää ja markkinointia. Onko teillä jotain lisättävää tähän? Ei, tuo oli hyvä. Täällä on chatissa Reetta V. kommentoinut, että yksinkertainen keino olisi tuoda esiin esimerkiksi minkä tulisia esityksiä ja tapahtumia on tarjolla, niin se on myös hyvä tavallaan selkeyttä. Me tuossa tapahtuman tavoitteessa ja konseptissa jutellaan vielä tästä vähän tarkemmin, niin mennään siihen sitten. Kyllä. Joo, täällä on myös Kari Miettunen, on nostanut kätensä pystyyn. Ole hyvä. No, tuosta kohdennetusta tiedotuksesta niin tuli just mieleen, että mä oon harjoittanut semmoista, että kun museojuhlien yksittäisiä tilaisuuksia on esimerkiksi niin seutukuntien kirjastossa, niin kuin Limingan kirjasto, Kempelen kirjasto ja vaikka kesän sauna ja eri paikoissa, jotka omista tapahtumistaan koko vuoden niin ympärivuotisesti tiedottaa omilla kanavillaan ja niille on muodostunut semmoinen oma kohderyhmä sitä kautta, niin mä saan ikään kuin apuja, aivan olennaista apua niin tämmöisen kautta, että tätä kohdennettua tiedotusta museojuhlien osalta tulee juurikin näiden kautta aivan olennaisella tavalla. Kyllä, erinomainen pointti. Tosi hyvä. Entäs sitten, hypätään taas sinne pollit-osuuteen, missä kaikki muut osas varmaan mennä, paitsi minä. Niin siellä on seuraava kysymys kaikille osallistujille.
Osaatko kuvailla tapahtumasi ydinkohderyhmän? Käydäänpä vastaamassa sinne. Nyt mäkin osaan seurata, että mitä täällä tapahtuu. Mulla tuli jopa tuommoinen ilmoitus, ehkä sullekin tuli, ja sitä ilmoitusta klikkaamalla pääsee tänne. Täällä on siis vastausvaihtoehtoina. Olemme määritelleet selkeät kohderyhmät ja osaan kertoa ne tarkalleen. 2 ovat jo vastanneet sen. Uskomatonta hyvä. Tiedän suunnilleen, keille tapahtuma tehdään. Siellä on tällä hetkellä 3 vastausta. En varsinaisesti. Jotain muuta. Nyt alkaa kuhina käymään täällä pollissa. Ja tämä ei ole mikään testi, eli vastaa just siltä, mistä tuntuu. Me ei olla täällä arvostelemassa, eikä me edes nähdä, kuka vastaa mitäkin. Vieläkö tulee? Täällä on 11 ääntä annettu, niin käykääpä loputkin vielä klikkaamassa. Ja sitten jos ette meinaa löytää sitä paikkaa, niin avatkaa mikki, me voidaan vielä neuvoa se. Karille ei vörkipolli. Löydätkö Mä en ollenkaan tätä pollia. Mä yritin tuossa, mutta mä luovuin tuota yrityksestä. Voi ei. Mä tuli, että asenna jotain tai mä yritin asentaa. Ei pitäisikö joutua asentaa yhtään mitään. Onpa outo. Tuossa on avaa laajennukset polli. Tuossa on tuonne papukaija. Älä paina siitä pollusta, vaan etsi se kysely sieltä vähän alempaa siitä. Älä Joko laajennuksia. O että V, niinkö? Kyselyt. Yläpuolella on semmoinen kuin kyselyt. Kyselyt. Hetkinen, nyt se löytyykin. Kiitos teille. Kyllä. Elämä jatkuu. Joo. Ja veikkaan, että et ollut ainoa, joka sitä etsi äänimäärästä, vastausmäärästä perustellen, niin hyvä, että tämä selkeytyy varmasti nyt muillekin. Täällä on 14 ääntä annettu, joista 4 on, että ovat määritelleet selkeät kohderyhmät ja osaavat kertoa ne tarkalleen, mikä on todella hienoa. Suurin osa tietää suunnilleen, keille tapahtumaa tehdään. Täällä on 8 ääntä. Ja tämä oli ehkä se, mitä huomattiin Niinan kanssa näissä, kun analysoitiin, että kyllä aika hyvin niin kuin intuitiivisesti osataan kyllä sanoa, että kenelle tätä tehdään, mutta semmoinen tarkempi määrittely on niin kuin vielä tekemättä. Ja sitten Kyllä. 3 on että jotain muuta. Kyllä. Ja täällä on tosi hyvä kommentti myös Reetalta siihen, että kohderyhmään, tai siis tuolla chatissa, kannattaa pitää sitä myös auki, mutta tässä on nyt vähän tämmöistä hyppelyä noiden pollien ja chattien välillä, mutta siitä, mitenkä esteettömyys ja saavutettavuus näkyy tapahtuman arjessa. Ja esimerkiksi just, että jos on tarjolla ruokaa, niin miten pääsee liikkumaan sinne ruoan ääreen ja itse asiassa missä ravintola sijaitsee ja mitä se ruoka on. Ja onko siinä jotain erikoisruokavaliota? Erittäin hyvä pointti. Mutta joo, kuten Teija sanoi, niin me huomattiin, että kyllä niin kuin tapahtumat suunnilleen tiesi, keitä on heidän kohderyhmänsä, mutta ei niitä ollut kovin tarkkaan ja systemaattisesti mietitty, ja siihen me kyllä kovasti kannustettaisiin menemään, että mitä jotenkin yksityiskohtaisemmin, miten siihen äsken yhdessä kysymyksessä jo vastasinkin, mitä yksityiskohtaisemmin tunnet tapahtuman kävijän ja sen unelmakohderyhmän, niin sitä selkeämmin sä pystyt kohdentamaan se viestin just hänelle. Kyllä. Ja Mira kommentoi täällä chatissa, että yhden tapahtuman kokonaisuuden tai festivaalin sisällä voi olla monta erilaista kohderyhmää, jokaisella yksittäisellä omansa, ja näin oli myös näissä meidän monessa tapahtumassa. Juurikin Muusajuhlilla oli paljon erityyppisiä tapahtumia, jolloin voi selkeyttää se, että mietitään ne muutamat pääkohderyhmät, jolloin voidaan sitten ehkä luoda näille kohderyhmille tapahtumakokonaisuuksia, mitä me heille nimenomaan viestitään, ja sitten jollekin toiselle kohderyhmälle viestitään pikkusen eri tavalla jotain muuta. Eli tavallaan kohdennetaan sillä tavalla, että tämä kytkeytyy tosi vahvasti meidän seuraavaan aiheeseen, eli tavoitteeseen ja konseptiin. Kyllä. Ja esimerkiksi esteettömyydestä Reetta kommentoi, me puhutaan lopuksi ihan vähän esteettömyydestä, mutta me keskitytään esteettömyyteen ja siitä viestimiseen sitten kesäkuun webinaarissa vielä tarkemmin. Se on tosi tärkeä aihe. Kyllä. Ja ne kohderyhmät voi olla tosi erilaisia. Ja jotenkin mitä erilaisempia ne kohderyhmät on, niin sen jotenkin merkityksellisempää siitä kohderyhmän määrittelystä voi tulla. Esimerkiksi se Oulun Salon oli tosi hyvä esimerkki siitä, että samaan aikaan me voidaan tavoittaa niitä eläkeikäisiä, monta vuotta käyneitä, jotka tykkää niistä perinteisistä meiningeistä. Ja sitten samaan aikaan sitä uutta yleisöä, mutta he ovat ihan eri kanavissa. Ja sitten meidän pitää vaan targetoida juurikin sinne yleisön äärelle. Me porukalla vähän puhuttiin tuosta, että
tarkoittaako viestinnän kohdentaminen joidenkin poissulkemista. Mä sanoisin, että ei ehkä käytetä nyt aikaa tähän keskusteluun, koska minä ja Teehän oltiin sitä mieltä, että ei se edes tarkoita, mutta jutellaan näistä ehkä lisää, jos jää aikaa, koska musta tuntuu, että mennään mieluummin tänne tapahtuman tavoitteisiin ja konseptiin. Tosi nopeasti ennen kuin hypätään itse asiaan, niin mitä on tavoite, mitä on konsepti, niin tapahtuman tavoite, mitä tapahtumalla halutaan saavuttaa, kenelle se on suunnattu ja minkälaista vaikutusta siellä pyritään synnyttämään. Se voi olla yleisön vahvistaminen, paikallisten taiteilijoiden tukeminen, kulttuuriperinnön vaaliminen. Aika monen tapahtuman tavoite oli se, että se tapahtuma pysyy elossa ja se pääsee kehittämään. Tähän voi liittyä myös vaikka kvantitatiiviset tavoitteet, myytyjen lippujen lukumäärä, tietyn yleisön tavoittaminen, näkyvyyden parantaminen, mitä tahansa. Konsepti, mitä se tarkoittaa, ja sehän on juurikin se, että mistä juuri tässä tapahtumassa on kyse. Mikä tekee just sun tapahtumasta ainutlaatuisen ja miten se erottuu muista vastaavista tapahtumista. Ja miksi tämä on tärkeää? Miksi kannattaa miettiä näitä? Jo niin kuin tapahtuman järjestäjälle, kun sä tiedät, mikä on sun tavoite tänä vuonna, mikä sun tavoite on ylipäätään, ja mikä on sun konsepti, miten sun tapahtuma erottuu, niin se selkeyttää paljon, miksi sun tapahtuma järjestetään, ja auttaa siten fokusoimaan sisällön resurssit ja viestinnän. Ja sitten se ohjaa kaikkea tekemistä, suunnittelusta viestintään. Ja kun sulla on selkeä tavoite, oli se sitten vaikka, että tänä vuonna mun on myytävä 700 lippua, niin sitten sä keskityt siihen, että ne liput tulee myydyksi. Mutta jos sun tavoite onkin se, että haluan tarjota tapahtumaan yhdenvertaisen pääsyn mahdollisimman monelle, sitten sä ehkä alatkin miettiä niitä esteettömyysratkaisuja. Tämä auttaa myös kohderyhmän määrittelyssä ja osallistujakokemuksen muotoilussa ja mahdollistaa tapahtuman kehittämisen ja arvioinnin. Päästiinkö me meidän miettimällä esimerkiksi, että päästiinkö meidän tavoitteisiin? Ja mitä tällä saadaan aikaan? Yhtenäinen ja vaikuttava kokonaisuus, johdonmukainen ja kiinnostava viestintä, selkeä suunta, tunnistettava ja omaleimainen tapahtuma, ja sitten oikeat ihmiset löytää teidän tapahtumaan. Joo, ja tästä me puhuttiin aika monien tapahtumien kanssa. Esimerkiksi, no nyt tekee mieli nostaa niin monta eri esimerkkiä, mutta jos ottaa tuosta vaikka toi Oulun Muusajuhlat on esimerkkinä, mihinkä Kari jo vähän koskettikin, että se on ollut tunnettu siitä, että on paljon tapahtumia, vähän niin kuin kaikkea kaikille, mutta onko kaikkea kaikille, niin vähän sille ei mitään kellekään. Korvaako niin semmoinen valtava sisältömäärä laadun? Voiko siitä olla vähän niin kuin hankala saada kiinni, kun ei oikein tiedä, mistä tuleekaan mitään. Ja siis tämä ei ollut nyt mikään kritiikki, mä jotenkin onnistuin kuulostamaan jotenkin negatiiviselta, mutta lähinnä se, että niin kuin tämmöisiä asioita kannattaa miettiä, että mikä on se sun tapahtuman ydin. Ja tässäkin tavallaan niin kuin, että haluttiin haastaa siihen, että tätä on hyvä miettiä. Että se ei tarkoita, että oikea vastaus on se, että pitäisi vähentää tapahtumia. Voi olla, että se tapahtuman ydin ja päätavoite on nimenomaan se, että siellä on tosi paljon sitä valinnanvaraa. Ja silloin se on, niin kuin, kunhan se on selkeästi mietitty, että me haluamme pitää sen tämmöisenä, niin se on tosi ok. Että se ehkä, miksi me tämän nostettiin tässä Muusajuhlien kohdalla esiin, oli juurikin se, että tavallaan sen, jos katsotaan sitä sen katsojan, sen kävijän näkökulmasta, niin sen voi olla tosi vaikea saada kiinni siitä, että siellä on valtava valinnan mahdollisuus, jolloin on vielä vaikeampi tunnistaa, että mitkä ne on ne juuri minua kiinnostavat. Mä en tiedä, onko teille ikinä käynyt karkkihyllyllä kaupassa niin, että tekee mieli karkkia, mutta sitten kun sitä valintavaihtoehtoista on aivan hirveästi, niin ei osaakaan valita ja ei ota mitään. Mulle on käynyt näin, ja tätä on siis myös tutkittu, että tavallaan on todennäköisesti helpompi tehdä päätöksiä, kun vaihtoehtoja on vähemmän. Ja tässäkin voi auttaa, jos halutaan pitää paljon niitä eri tapahtumia, niin tästä missä puhuttiin kohderyhmien kohdalla, eli se, että mietitään semmoisia tapahtumakokonaisuuksia kohderyhmittäin ja sitten viestitään niitä, jolloin voidaan ehkä pitää laaja kokonaisuus, mutta kuitenkin tavallaan kohdentaa tietyille kohderyhmille selkeä. Kyllä, just Kari näin. haluaa varmasti kommentoida lyhyesti. Joo, ihan lyhyesti vaan, että
Mä oon saanut tuosta runsaudesta kylläkin hyvin paljon tai jonkun verran semmoista palautetta, että se runsaus on hyväksi siinä mielessä, että ihmiset on tullut sanomaan, että varsinkin silloin, kun meillä oli semmoinen printattu käsiohjelma, siinä oli parhaimmillaan 32 sivua, ehkä semmoinen 16 sivuinen on normaalimpi ollut viime vuosina, silloin kun vielä printattiin. Niin että sitä on mukava niin kuin plarailla ja laittaa kynällä vaikka ympyrä, että hei, tuo on mulle justissa. Vähän niin kuin katsoisi televisio-ohjelman, kanavia on nykyään paljon ja valinnanvaraa paljon, niin sieltä niin noukkia semmoiset, että mitä mä viikonloppuna vaikka katsoisin mielellään. Niin se on niin kuin positiivinen kokemus kylläkin. Voi ajatella, että se on niin kuin sille festivaaliin tutustuvalle ihmiselle. Ja sitten tuossa chatissa on Mira laittoi hienosti tähän, että yhden tapahtumakokonaisuuden festivaalin sisällä voi olla monta erilaista kohderyhmää, että jokaisella yksittäisellä tilaisuuksella niin kuin omansa, ja Musajuhlat on malliesimerkki just tästä. Ja että jos vaikka kirjailija haastatteluja kavalkaadimaisesti valveilla vaikka 3 tai 4 tai 5 peräkkäin, niin ollaan aina sovittu niiden myös esiintyjien kanssa, että olkaa te aktiivisia, että saadaan semmoisia ihmisiä sinne, jotka on kiinnostunut just teidän niin kuin tuotannosta tai meiningistä ja kiinnostuneet tapaamaan juuri sinut. Että tässä myös, paitsi että niin kuin nämä yhdistykset ja muut yhteistoimijat niin kuin viestittää omilla kanavillaan, niin myös ei panna ollenkaan pahaksi, jos myös yksittäiset taiteilijat sitten harjoittaa tämmöistä vähän ruohonjuuritason markkinointia. Ja sehän ei tarvitse kuin muutama kaveri sinne, niin sehän tai joku polttariporukka sinne, niin meillä on pieniä, ne venuvat, niin tulee semmoisen niin täyteläisyyden tunne helpostikin. Ja toi pieni venyä on tosi mielenkiintoinen esimerkki, koska esimerkiksi sitten, jos mä hyppään vielä tonne niin kuin muihin esimerkkeihin, esimerkiksi Elävän Iijoen Melonta ja Soudussa, niin heidän tapahtuma maksimiosallistujien määrä on noin 100 henkilöä, jolloin he voi vähän niin kuin jotenkin valita, no ei valita, koska he ottaa kaikki ilmoittautuneet mukaan, jos he vaan sopii tapahtumaan, mutta heille on niin kuin erityisen tärkeää miettiä, että ketä ne haluaa sinne tapahtumaan saada. Siellä pitää olla riittävän taitavia melojia ja soutajia. Ja sitten kun ne on jotenkin miettinyt sen tarkkaan, että itse asiassa pitää olla melontataito kunnossa, jotta voi osallistua tähän tapahtumaan. Ja itse asiassa olisikin hyvä, että hän olisi muutenkin tällainen tapahtumaan osallistuja, olisi tämmöinen ulkoileva ihminen, niin he pystyy suoraan kohdentamaan viestin tosi pienelle porukalle, jolloin se tapahtuma tulee nopeasti täyteen. Ja Miralla oli chatissa kommentti Oudanseen liittyen. Haluatko kertoa teidän ajatuksia tähän niin kuin tavoitteisiin ja konseptiin liittyen? No siis lähinnä tuohon, kun siis Kari vaan puhuu Muusajuhlista, mutta ihan vastaavasti, jos ajattelee, että meillä on siis Oudance-festivaalilla on siis esityksiä, niin jokainen yksittäinen esitys on siinä vaiheessa, kun se on valittu ohjelmistoon, niin sillä voi olla oma kohderyhmänsä, koska niitä haetaan vähän, että vähän sillä periaatteella valitaan siis festivaaliohjelmistoon. Ja sitten taas toisaalta esimerkiksi siellä samalla festarilla olevia työpajoja on niin, että siellä on siis yhtä lailla siis alan ammattilaisille, ammattiopiskelijoille suunnattuja työpajoja ja sitten taas sellaisia niin kuin kaikille asiasta kiinnostuneille. Että kyllä se on niin kuin meillä ainakin ihan tietoinen valinta, että se festivaali nimenomaan kootaan niin, että siellä on siis erilaisille kohderyhmille tapahtumia. Kyllä, tästä me itse asiassa, tämä taisi tulla sekä teidän kanssa Oudansen, että sitten kyllä me puhuttiin Muusajuhlillakin ja myös Oulun Soissa sitä, että kun on paljon erilaisia tapahtumia, osa voi olla vaikka niin kuin syvämpään taiteellisempia tapahtumia, niin kuin vaikka Oudansessa jotkut asiat, että ei kaiken tarvitse olla isolle kansalle helposti lähestyttävää pureksittavaa, silloin ehkä se taiteellisuus siitä saattaa myös kärsiä. Eli tietyllä tavalla tehdään erilaisia, mutta sitten me tarvitaan näitä tämmöisiä puhuttiin tämän hankkeen aikana porttiteoriasta, eli tarvitaan myös helposti lähestyttäviä tapahtumia niille, jotka ehkä ei tunne vielä vaikka tätä tanssimaailmaa niin hyvin, ja heille semmoinen tapahtuma, mihin on helppo tulla, tai Oulun Salosoin kanssa, että jos se jännittää se tavallaan kamarimusiikkiympäristö, ja että miten siellä pitää käyttäytyä, saako täällä nyt yskiä ja liikahtaa, ja apua, jos mä aivastan, niin että sitten tehdään semmoinen tapahtuma, mihin on helpompi tulla tavallaan sen niin kuin, onko se sitten henkistä saavutettavuutta, ja tästä me puhutaan varmasti syksyllä vielä lisää, mutta tämä on myös se, että ne voi olla erilaisia ne kohderyhmät ja ne tavoitteet saman festivaalin sisällä, kunhan ne on määritelty, niin se helpottaa sitä viestintää, jos nyt puhutaan siitä niin kuin viestimisestä. Vai mitä? Ehdottomasti, ja sitten on tosi mielenkiintoinen pointti tuolla chatissa noista lippujen hinnoista ja sen vaikuttamisesta
niin kuin tapahtumien runsauteen, ja sitten mun tekee mieli heittää siihen myös silleen, että selkeästihän voi myös tapahtuma miettiä liittyen tuohon teidän kommenttiin, että siellä voi olla jotain tämmöisiä sisäänheittotapahtumia isolle massalle, jossa vaikka lipun hinta onkin matalampi, joka on tosi matala kynnys osallistua, ja sitten sitä hinnoittelua voi tehdä myös silleen, että sitten jotkut tapahtumat onkin vähän kalliimpia tai muuta. Siinä voi käyttää leikkisyyttä. Tähän liittyen olisi uuden kysymyksen aika. Onko sun tapahtuman tavoite selkeä? Siellä on nyt polli auki. Jep. Ja nyt mäkin osaan käyttää näitä. Osittain. Ensimmäinen vastaus. Jotain muuta. Hei, sinä, joka olet vastannut jotain muuta, niin haluatko kirjoittaa joku tuonne chattiin tai vaikka avaa mikin ja kertoo tavoitteista? Ei ehkä, mutta jos tulee, niin anna kuulua. 3 on sanonut, että tämän vuoden tavoitteet on selkeät. Voisiko joku teistä kertoa, mitkä on teidän tapahtuman tämän vuoden tavoitteet? Tai sitten kirjoittaa ne tuonne chattiin. Olisi kiva kuulla, että miten niitä on määritelty. No palloota. Kuuluu hyvin. Anna tulla. Mulla on pään sisällä tavoite selkeä, mutta tietenkin olisi eduksi, että sen pystyisi suusanallisesti myös määrittelemään, jos sitä joku kysyy. Mäpä yritän. Hyvä. Että puhetaito kunniaan. Niin meillä on älyttömän niin historian huono budjetti, kun tuo hallituksen giljotiini iski Muusa-juhliinkin ja saatiin 100% vähemmän kuin mitä edellisinä vuosina, eli 0 euroa tasaan koko Muusa-juhlille. Niin me jotenkin yritetään saada yhteistyökumppaneiden, onneksi niitä on, avulla, eli tavoite sen verran säällisesti toteutettu festivaali, että kehtaa sanoa, että hyvä tuli, vaikka kengännauhabudjetilla jouduttiin se tekemään, että laatu ja sisältö ja toimintatavat on vähintäänkin samalla tasolla kuin aikaisempina vuosina. Että siinä on jo yksi tavoite, että pääsee siihen, koska resurssit yhä ovat vähäisemmät viime vuoteen verrattuna. Ja se perustavoite on se, että säilyy edelleen ohjelmasisältö sellaisena, että se kiinnostaa ihmisiä. Ja jos tämä Saavuta-hankkeen avulla saadaan vielä tavoitettua uusia kohderyhmiä niin, että ollaan tyytyväisiä siihen yleisömäärään, joka tavoitteena on. Se on aika iso haarukka kylläkin, se on 3000 6000. Just taiteiden, joissa käy niin paljon porukkaa, että sitä on mahdoton tätä vielä ennustaa, kun meillä on sielläkin jotain juttuja mukana. Niin se yleisömäärä on se, että kunhan päästään tavoitteeseen, niin se on yksi mittari aina. Ja se, miten sisällön onnistumista mitataan, niin se on myös vähän sitten taitolaji. Mutta mä sanoisin, että Muusa-juhlien ohjelma alkaa olla niin paketissa nyt, että kyllä se on aivan loistava tänäkin vuonna, niin kuin ollut aina. Joo, tuommoinen sisällön mittaaminen onkin vähän vaikeampaa, ja siitä me joidenkin tapahtumien kanssa puhuttiin, että miten mitata sitä niin kuin sisällön laadullista onnistumista, ja siihenhän on paljon erilaisia mittareita, missä esimerkiksi kävijäkyselyt ja sitten niin kuin julkiset suosittelut, median kiinnostuminen ja muut tällaiset on ihan hyviä mittareita, mutta kuulostaa hyvältä, ja kuulostaa, että siellä on näitä tavoitteita mietitty. Hyvä. Haluaako kukaan muu kertoa? No minä haippaan täällä erittäin oikeutetusti noita Jojon miten katsoa tanssia vinkkejä ensikertalaisille tanssinkokijoille, erinomainen, ja noista tuohon halutaan vielä palata myöhemmin, kun puhutaan erilaisista kanavista ja viestin viemisistä eri kanaviin, mutta ne oli tosi hyvät vinkit, kannattaa käydä katsomassa. Semmoinen huomio tuolla chatissa on ollut tosi hyvä pointti tuosta opiskelijajärjestöjen huomioimisesta, ja erinomainen huomio. Ja mä jotenkin suosittelen kyllä niin kuin kaikissa tapahtumissa miettimään sitä, että mitä kaikkia erilaisia yhteisöjä voisikin
ottaa mukaan teidän tapahtumaan ja minkälaisten kumppaneiden kanssa tehdä erilaista yhteistyötä. Esimerkiksi Oulun Salosoissa mietittiin sitä, että mitä kaikkea muita musiikkitapahtumia, musiikkikoulutusta, musiikkiharrastuksia Oulussa on. Oli se sitten yhteistyötä Oulun konservatorion kanssa, postereita tai niin kuin aidosti sitä, että pyytää niitä opettajia, vaikka mikrovaikuttajina heitto tuonne myöhempään esitykseen kertomaan tulevista tapahtumista tai pyytää vaikka niitä mukaan esiintymään tai olemaan yhteydessä. Tai sitten Pop Jazz laulutunnit tai mitä tahansa Oulun-opiston kanssa yhteistyötä on tosi paljon erilaisia pieniä järjestöjä, joihin kannattaa olla yhteydessä, mutta tuo Oulun yliopisto ja on kyllä todella iso toimija, joka kannattaa kyllä melkein minkä tahansa tapahtuman kanssa olla yhteydessä, koska siellä on paljon jengiä ja sitten vielä paljon semmoista tyyppiä, joka ei ole alun perin Oulusta, joka ehkä välttämättä, siis todennäköisesti etsii tekemistä, etsii ystäviä ja yhteisöjä. Heistä voi saada vaikka apuja tapahtuman järjestämiseen. Ja Teija vielä kommentoi tähän niin kuin yleisesti, kun me ollaan nyt puhuttu tapahtuman kohderyhmistä ja tavoitteista ja konseptista, ja me ollaan puhuttu siitä tosi paljon nyt niin kuin viestinnällisestä näkökulmasta, eli miksi ne asiat auttaa viestintää. Ja se on meidän pääaihe tänään, mutta niin kuin sanoin aluksi, niin mä olen siis palvelumuotoilija, eli toisin sanoen mitä palvelumuotoilija tekee, niin se miettii asiakaskokemuksia ja se kehittää esimerkiksi tässä tapauksessa tapahtumia. Ja siellä aivan keskeistä on asiakasymmärrys, eli se, että ketä ne kohderyhmät on ja mitä he toivoo, tarvitsee. Ja tavallaan se on se pohja, mitä käytetään tapahtumien kehittämiseen noin niin kuin muutenkin. Eli nämä samat ajatukset voivat auttaa sitten sen niin kuin tapahtuman kehittämisessä. Vaikka tuolla Kunkarin kanssa puhuttiin muun muassa juhlien konseptista, että mitä toivotaan, niin kun ymmärretään, mitä juuri se kohderyhmä haluaa, niin voidaan jatkossa sitten kohdentaa myös rakentaa sitä tapahtumaa entistä enemmän heille ja kaikkien muidenkin kanssa. Eli suosittelen lämpimästi sitä kohderyhmäajattelua myös sen tapahtuman kehittämisen näkökulmasta. Mutta mennään eteenpäin. Ole hyvä, Niina. Kiitos. Ja taas muistuttaisin nyt, kun ollaan palattu tauolta, niin koska tahansa voi laittaa kysymyksiä sinne chattiin. Nyt siellä on ollut muutamia, mutta vielä ehditään ottaa mitä tahansa sieltä tuleekaan, niin ne on pitänyt hyvää virettä yllä, niin rohkeasti sinne vaan ajatuksia. Seuraavaksi puhutaan vähän asiasta, mikä saattaa olla joillekin teistä tuttu, toivottavasti ei kellekään, mutta todellisuudessa ehkä monelle. Ainakin huomattiin, että meidän analysoimien tapahtumien osalta resurssipula vaivasi aika monta. Jos tämä on sulle täysin tuntematon konsepti, niin tästä tiedoksi, miten se näkyy tapahtuman arjessa. On aikaa vähäsen, mutta paljon tehtävää. Pienehkö budjetti. Kari puhui kengännauhoista, ei budjettia lainkaan, sekin voi olla mahdollista, ainakin nykyhallituksen kanssa. Vähän tekijöitä, jotka tekee tosi paljon erilaisia juttuja. Saattaa olla, että tapahtumia tehdään vapaaehtoistyönä päätyön ohella. Ja sitten, että se viestintä jää myös niin kuin sen tapahtuman järjestämisen jalkoihin. Ja mä skippaan tämän taklaamisen hetkeksi ja otan muutaman esimerkin. Meillä oli onni, että me saatiin tutustua tosi erilaisiin tapahtumiin tämän nykytila-analyysin myötä. On esimerkiksi tosi ammattimaisesti tuotettu O-Dance-tapahtuma, jota tuottaa niin kuin ihmiset, joille jopa ihan siis niin kuin ovat töissä tuolla Oulun tanssikeskuksella, mutta jolloin sitä hoidetaan niin kuin tosi ammattimaisesti. Ja he niin kuin vaikka esimerkiksi tiesi tosi tarkkaan, että minkälaisia kehityskohtia ja muita juttuja tapahtumaan liittyen löytyy ja miten sitä viestintää voisi kehittää, mutta sitten koska tämä tapahtuma, joka järjestettiin, niin oli vain pieni osa sitä päivittäistä työtaakkaa, niin sitten ei ollut resursseja saada niitä kaikkia loistavia ideoita käytäntöön, ainakaan vielä. Ja samaan aikaan meillä oli tässä analysoitavana esimerkiksi Elämän Iijoen melonta-ja-soutu, joka tehdään täysin vapaaehtoistyövoimin ja yhteistyön tuloksena. Siellä taisi olla 15-henkinen hallitus, jossa kaikki tekee vähän sen jotain, ja viestinnässä 3 hengen tiimiä on lapsiperhearkia ja päivätyöt.
Ja sitten esimerkiksi muusajuhlat, josta ollaan tänään puhuttu paljon, joka on vähän niin kuin, ei vähän niin kuin, mutta pääasiin yhden ihmisen tuottama tapahtumakokonaisuus. Joten tämä resurssipula oli ainakin näiden meidän tapahtumien osalta aika tuttua. Sitten me kehitettiin jotain vinkkejä, miten tätä resurssipulaa voisi taklata. Nyt on se hetki, jos sinulla tulee mieleen mitään ekstraa, niin käy kirjoittaa sinne chattiin, koska näistä varmasti hyötyisi kuka tahansa. Mutta ykköskohtana suositellaan teidän kanssa sitä, että unohdetaan se, että kaikki pitäisi tehdä. Valitaan esimerkiksi tästäkin esityksestä tai noista, puhuttiin paljon kumppaneiden kanssa, että kun esitettiin niin jokaiselle tapahtumalle heidän nykytila-analyysinsä ja kehitysehdotukset, valitaan sieltä vaikka 3 juttua. Aloitetaan yhdestä. Eli siis kaikessa priorisoidaan, mitä asioita tehdään. Ja koko tapahtumatuotannossa, koko tapahtuman viestinnässä, niin ei välttämättä yritetä olla kaikkialla ja joka puolella, vaan valitaan ne muutamat jutut, jotka tehdään hyvin. Sen lisäksi me koettiin, että tuo suunnitteleminen, niin se saattaa viedä alussa tosi paljon aikaa ja se voi tuntua työläältä, mutta semmoisessa jatkuvassa tekemisessä se säästää tosi paljon aikaa. Esimerkiksi vuosikello, niin jotenkin tutulta ja tylsältä ja työläältä kun se kuulostaa, niin se saattaa auttaa tosi paljon, että sulla on suoraan nähtävillä se, että mitä tapahtuu vuoden aikana, missä vaiheessa mitäkin pitää tehdä, siellä on deadlineit ja sitten voi vaan lähteä tekemään. Lisäksi suositellaan tekoälyn hyödyntämistä. Se ei auta pelkästään niissä kopien, eli siis noiden tekstien, mitä voi käyttää vaikka sosiaalisessa mediassa tai tiedotteiden kirjoittamisessa, missä se toimii ihan ok apurina, mutta se voi myös alkaa miettiä teidän kanssa, että mikä onkaan se kohderyhmä ja missä se kohderyhmä liikkuu ja miten sen tavoittaa. Ja sitten joka vuosi ei tarvitse myöskään keksiä kaikkea uudestaan. Voi myös aika rohkeasti käyttää vanhoja materiaaleja ja päivittää niitä uusiksi, ehkä vaihtaa vuosilukuja, ehkä vaihtaa vähän jotain värejä, mutta aina ei tarvitse joka vuosi miettiä kaikkea aivan alusta. Ja sitten yhteistekeminen. Nyt puhuttiin tuosta yliopistosta, mikä on osittain myös yhteistekemistä, ei osittain, siis hyvä esimerkki yhteistekemisestä, mutta yhteistekemistä voi olla niin paljon erilaista. Ja sitten myös rohkeasti voi pyytää apua aktiivisilta katsojajoukoilta, niitä tyyppiä, jotka käy teidän tapahtumissa joka vuosi, koska he saattaa olla aika sitoutuneita ja he varmasti auttaisi myös mielellä. Tuleeko mieleen muita tapoja taklata resurssipulaa? Niitä voi miettiä, koska hypätään, meillä taisi olla tästäkin joku polli täällä. Eli totta, oletko ikinä kohdannut resurssipulaa? Nyt ollaan taas siellä pollityökalulla. En ole kuullutkaan, 0 vastausta vielä. Toisinaan on vähän kiirettä, jatkuva haaste, jotain muuta. Ja mielellään kuullaan teidän ajatuksia, niin kuin huomattiin näissä omissa tapahtumissamme, niin se on niin kuin kaikenlaisten ja kaiken kokoisten tapahtumien haaste selvästikin, ja viestintä on myös vain yksi osa sitä tapahtuman järjestämistä, ja vaikka me nyt keskityttiin siihen, niin ymmärretään, että se ei ole kaikki, mitä tehdään, ja siellä esimerkiksi chatissa on Rapujuhlat kommentoinut myös, että erittäin pienellä budjetilla tehdään, niin mielellään kuullaan teidän ajatuksia, että miten te olette taklanneet näitä resurssipulaa, on se sitten aikaresurssi tai sitten ihan tämmöinen rahallinen, taloudellinen resurssi, niin kertokaa. Täällä on nimittäin 6 vastannut nyt, että resurssipula on jatkuva haaste ja sitten 4 vastannut toisinaan vähän kiirettä ja kukaan ei ole vastannut, että en ole kuullutkaan resurssipulaa. Tämä ei ole lainkaan yllättävää. Jep. Musta mielenkiintoinen oli esimerkiksi, kun mä juttelin, mä en tiedä muistatteko te sitä tahdon konseptia tai hanketta, tai sen nimi on ollut hanke, mutta silloin kun tasavertaista avioliittoa alettiin työstämään ja saatiin se läpi eduskuntaan vuonna 2013, niin he koki sen, että heillä oli 0 budjetti, niin lopulta
niin kuin onnistumistekijänä, koska heidän piti mennä niin ruohonjuuritasolla tekemään kaikki päätökset ja vaikuttaa ihmisiin, jolloin se sitten saikin semmoista nostetta, mitä se ei välttämättä olisi saanut, jos olisi tehnyt vaikka telkkarimainoksia. Eli tämä tuntuu nyt varmasti ärsyttävältä, kun joku sanoo täältä ulkopuolelta, että sitä voi käyttää myös hyödyksi, mutta myös muusajuhlien kanssa mietittiin tai kuultiin paljon siitä, että kuinka paljon onkaan tehty erilaisten yhteistyökumppaneiden kanssa ja kuinka paljon semmoisella niin kuin ilmaisella ruohonjuuri kontaktoimisella ja tutun tutuilta ja niin kuin aktiivisella tekemisellä saakaan aikaan aika siistejä juttuja. Ja tässä ehkä juurikin me moneen kertaan tämän meidän analyysiprosessin aikana kehuttiin sitä, että niin kuin miten hienosti Muusajuhlat ja Kari on nimenomaan hyödyntää sitä ruohonjuuritason vaikuttamista ja sitä niin kuin pieniä kanavia, suoria kontakteja, mistä myös muut tapahtumat voi ottaa isommatkin ehkä mallia. Eli on monia tapoja vaikuttaa. Jep. Ja nyt Pia käy tuolla chatissa kommentoimassa sitä, että aina sitä, niin kuin, tai viestintä ja markkinointi, nyt tämä osuu myös omaan sydämeen, niin on vähän semmoista, että siellä pystyy aina tekemään paremmin, aina saada enemmän yleisöä, tehdä hienompia juttuja, vaikuttavampia juttuja, niin siitä, ja Pia kommentoikin tosi hyvin, että siitä saattaa tulla semmoinen olo, että ei ole resursseja ikinä tarpeeksi, ja että priorisointi voi auttaa, mutta muistetaan tässä myös se, että tämä on ehkä semmoinen ongelma, mikä on ihan joka ikisellä, joka tekee viestintää ja markkinointia työkseen. Musta tuntuu esimerkiksi ainakin mun työuralla ja mun kollegoiden työurilla, jotka on ollut tosi erilaisissa organisaatioissa ja yhdessäkään organisaatiossa mä oon ollut töissä, niin ei ole ikinä ollut semmoinen olo, että no tässähän on vähän ylimääräistä aikaa, vaan aina vähän tuntuu siltä, että voisi tehdä enemmän ja paremmin, vaikka olisikin esimerkiksi budjettia käytettävissä. Niin kyllä, kuten Piakin sanoi, priorisointi ja sitten semmoinen niin kuin oman itsensä olalle taputtaminen voi olla välillä paikallaan. Tuleeko muita näkemyksiä vielä, että miten taklata resurssipulaa mieleen? Tai vaikka joku kokemus? Jos ei, pidetään chatti edelleen auki. Sinne voi käydä kirjoittamassa mitä haluaa, mutta tai sitten edelleenkin nostaa tuota mikrofonia päälle. Tai ei nostaa mikrofonia päälle, vaan siis kättä ylös ja laittaa mikrofonia päälle. Mutta puhutaan tässä välissä vähän vaikuttajayhteistyöstä ja miten ne voisi olla tukemassa aika resurssitehokkaastikin pieniä kulttuuritapahtumia. Lyhyesti, miksi vastaan vaikuttajayhteistyötä. Sen avulla pystytään löytämään uusia yleisöjä. Pystytään ehkä löytämään sellaisia yleisöjä, jotka ei tunne teidän tapahtumaa vielä ollenkaan, mutta saattaa olla kiinnostuneita sen tapahtuman takana olevista teemoista. Vaikuttajayhteistyö koetaan yleensä luotettavana ja aitona. Se on vähän niin kuin semmoista ruohonjuuritekemistä, mihinkä me äsken jo viitattiin, mutta vaan digitaalisena. Ruohonjuuritason suositteluita, puhetta, mikä tavoittaa tosi paljon enemmän yleisöä kuin se, että sinä kävisit juttelemassa joka ikiselle oululaiselle. Siis lisäksi se saattaa luoda, tai ei saata luoda näkyvyyttä, mutta myös keskustelua. Ja sen avulla pystytään ehkä luomaan myös sisältöjä, mitä pystyy hyödyntämään sen tapahtuman omien kanavien markkinointiviestinnässä myös. Ja sillä pystytään myös kohdentamaan aika tiukasti tiettyjä yleisöjä. Ja ehkä tässä vielä se, että se vaikuttaja, ihminen, joka seuraa vaikka sosiaalisessa mediassa sitä vaikuttajaa, niin seuraa sitä todennäköisesti joka päivä, niin se ihminen alkaa tuntua kaverilta, vaikka sitä ei tietysti oikeasti tunnekaan, niin silloin se suositus, mikä sieltä tulee, niin on niin kuin vähän sama kuin kaveri suosittelisi. Eli se tuntuu jo paljon henkilökohtaisemmalta kuin se, että näkee vaikka jonkun mainoksen jossain. Vai mitä, Niina? Ehdottomasti, kyllä. Joo. Ja kuka se vaikuttaja voi olla? Totta kai niin kuin helposti se yhdistyy niihin sosiaalisen median ihmisiin, joka on tehnyt tämän influencer-termin tutuksi, mutta sehän voi olla myös teidän tapahtuman esiintyjät. Se voi olla teidän tapahtumapaikat. Nekin on
osittain vaikuttajia, eikä vaan osittain, mutta on. Heillä saattaa olla iso yleisö sosiaalisessa mediassa. Ja esiintyjät, muusikot, mitä tahansa siellä niin tapahtuman kulisseissa tapahtuu, mutta sitten me kyllä myös haluttaisiin kannustaa teitä testailemaan ihan tämmöistä niin perinteisempääkin vaikuttajayhteistyötä, eli niitä tyyppejä, jotka on aktiivisia sosiaalisessa mediassa. Ja monesti se saattaa ajatella, että vaikuttajayhteistyö on tosi kallista, mutta erityisesti näiden pienten kulttuuritapahtumien osalta niin nuo mikro- ja nanovaikuttajat, eli vaikuttajat, joilla on verrattain pieni yleisö, nyt puhutaan vaikka muutamista tuhansista, täydellinen mahdollisuus pienille kulttuuritapahtumille. Heille ei välttämättä ole kauhean iso tai heidän hinnasta ei välttämättä ole kauhean kallis. He saattaa tulla ilmaislippuja vastaan paikalle. He saattaa tulla sitä vastaan paikalle, että he henkilökohtaisesti kutsuu ja kertoo, miksi heidät on halunnut. Myös vaikuttajayhteistyössä tosi merkittävä juttu on se, että siellä voi löytää tosi hyvin kohdennetusti paikallisia vaikuttajia, jotka tuntee alueen. Sitten me suositellaan myös vaikuttajayhteistyössä huomioimaan aina semmoinen teemalähtöisyys, eli etsimään vaikuttajia, joiden sisältö ja arvot sopii just teidän tapahtuman teemaan. Sitten vaikuttajayhteistyössä on upeaa se, että se vaikuttaja voi kertoa sun tapahtumasta kiinnostavan tarinan, jolloin se jää paremmin mieleen kuin se, että se lukisi sen käsiohjelmasta. Ja vaikuttajan avulla myös tuosta saavutettavuudesta voi olla mielenkiintoista ja helpompi viestiä. Jos vaikka kutsuu mukaan esimerkiksi pyörätyöalia käyttävän henkilön, niin hän voi halutessaan, tai vaikka jos te teette tämmöisen sopimuksen, niin kertoa, miten sinne tapahtumapaikalle pääsee sisään ja tuoda se ihan selkeästi esille. Ja tästä me puhuttiin esimerkiksi Iijoen, Elävän Iijoen melonta ja soutu tapahtuman liittyen, että he voisivat pyytää vaikka, tuolla on upeita kysymyksiä, tekemiin mennä chattiin. Kiitos Rapumaja Oulu. Tämmöistä Rammat-retkeilijät yhteisön jäseniä tulemaan heidän tapahtumaan mukaan. Ja sitten apua. Nyt tulee niin paljon hyviä esimerkkejä. Esimerkiksi Oulun Muusajuhlilla. Tai siis myöskin se, että vaikuttajayhteistyötä ei tarvitse aloittaa sairaan isosti ja upeasti saman tien ja tehdä isoja kalliita sopimuksia, mutta esimerkiksi Oulun Muusajuhlien kohdalla, niin siellä oli alettu jo seuraamaan tämmöisiä Bookstagrammaa ja Instagramissa, jolloin oli tehty se tapahtuma tutuksi alan vaikuttajille. Sitten O-Dance oli tehnyt ihan jo pilotin vaikuttajien kanssa. Oisitteko halunnut kertoa lyhyesti, että miten se meni? Onko Mira tai Lea linjoilla? On linjoilla. Lea hoiti sitä, niin sillä mä jäin odottelemaan, että josko Lea tarttuisi tähän kysymykseen, kun mä oon tässä ollut koko ajan äänessä, mutta mä en tiedä. Voin tarttua. Mä täällä yritin kiivaasti avata kameraa ja mikrofonia. No niin, mä laitan omani kiinni. Joo, laita vaan. Jes, eli meillä oli yhteistyö paikallisen somevaikuttajan kanssa ja mitäs mä siitä kertoisin? Otin häneen yhteyttä, tai mä oon pitkään jo mietitty, että se olisi hyvä, että kokeilla tämmöistä markkinointiniksiä myöskin, että miten tavoittaa ehkä vähän silleen, sanoisinko, ehkä nuorempaa yleisöä myöskin ja vähän erilaista yleisöä meille tapahtumiin. Ja ei lähdetty kuitenkaan sitä niin kuin päälle liimaamaan, vaan annettiin sille aikaa ja sitten tuli semmoinen sopiva teos, jonka ympärille se istui niin kuin todella hyvin. Ja heti tuli mieleen, että okei, no nyt tässä kohtaa otetaan tähän somehenkilöön yhteyttä ja muodostettiin siihen sitten se yhteistyö ympärille. Eli mä sanoisin, että meilläkin niin kuin aika monesti annetaan aikaa niille kehitysideoille, että ne havaitaan ja kirjoitetaan ylös ja mietitään ja sitten niin kuin halutaan kuitenkin, että se on se toiminta aitoa, ehkä jollain
tavalla, jos se sana kuvailee sitä että ei lähdetä tekemään vain jotain sen takia, että no nyt olisi kiva testata tätä tässä kohtaa. Että odotettiin, että oli sopiva aika ja hyvät oli kokemukset kaikin puolin ja ollaan avoimia taas jälleen uudelleen, kun tulee sellainen sauma, että meillä aina tietyt teokset vaatii vähän enemmän markkinointia ja jotkut sitten ei niin paljon, niin tällainen kokemus. Upeita. Siis saanko kysyä heti vähän lisätietoa, koska tämä oli niin mielenkiintoinen keissi. Saat ihan silleen konkreettisesti, miten te päädyitte ottaa just tämän vaikuttajan ja miten te otitte hänen yhteyttä? Sellaiset niin selkeät Joo, eli meillä oli sellainen teos kuin Susanna Leinosen Body, joka käsitteli naisten kehoihin liittyviä ennakkoluuloja ja käsityksiä, naisten kehoa. Ja no, tämä siis itse asiassa tuli siitä, että mä oon seurannut itse sosiaalisessa mediassa tämmöistä paikallista henkilöä kuin Mari Korpela, joka sitten tekee taidetta naisten kehojen tai ylipäätään kehojen ympärille ja sitten on kehorauhan puolesta puhuja ja sellainen niin kuin näkyvä persoona. Ja tiesin, että hän mielellään tekee tämmöisiä hommia, niin laitoin siis sähköpostitse hänelle kyselyä, että onko kiinnostunut yhteistyöstä. Ja hänhän oli kiinnostunut ja sitten neuvoteltiin, että minkälaisilla ehdoilla sitten lähdetään sitä viemään eteenpäin. Kiitos, tosi paljon kiitos, kun kerroit tästä. Chatissa on kysymys, että miten löytää vaikuttajan arvoista lisää, kun ei itse heitä seuraa, niin ehkä tuohon Lean pointtiin liittyen, niin ehkä ei kannata sille summamutikasta alkaa niitä vaikuttajiin laittaa viestiä, että kyllä sun, kun sä alat tekemään jotain vaikuttajayhteistyötä, varsinkin jos on yhtään syvällisempää, niin siinä on hyvä vähän katsoa, mitä se vaikuttaja on sinne omaan profiiliinsa kirjoittanut. Myös se tekoäly on aika hyvä väline, se pystyy kertomaan siitä vaikuttajasta, varsinkin tunnetuimmista vähän enemmän, mutta se vaikuttajan työ on julkista, sä pystyt sieltä profiilista tutustumaan hänen aika hyvin. Olisi kiinnostavaa tietää, koitteko sitä vaikuttajan markkinointia kalliiksi. Anu kyselee, haluuko Lea tai Mira vaikka vastata joko mikillä tai chatissa, mitenkä koitte hinnoittelun tulokseen verrattuna? Joo, mä voin vastata tässä mikin kautta. Me itse asiassa tehtiin siinä niin kuin neuvottelua ja vähän lähdettiin hakemaan semmoista sopivaa. Että ehkä ensimmäinen tarjous, joka tuli, niin koettiin kalliina ja sitten vaan neuvoteltiin ja että minkälaista osuutta halutaan ja löydettiin tosi hyvä soppari sitten niin kuin molemmin puolin tyydyttävä. Että ei ollut kyllä, niin kuin, jos ajattelee, että no me ei tehty nyt ihan hirveästi siihen mitään semmoista mittausta, että kuinka paljon se tavoitti uutta yleisöä, mutta joo, ei koettu kalliina. Kiitos. Joo. Sitten myös Airi on käynyt kirjoittaa tuonne chattiin, että tapahtumapalautekyselyn yhteydessä kannattaa kyseistä, josko joku haluaisi toimia tapahtumassa vaikuttajana tai sitten uusien yleisön etsinnässä kysyä, ketä uusia ihmisiä sinä kutsuisit ensi vuonna tapahtumaan. Vanha konsti, mutta toimii ehdottomasti. Kyllä sitä jotenkin itse saattaa aina vähän sokaistua omalle tapahtumalle, niin tapahtumakyselyssä kannattaa hyödyntää tuollaistakin. Ja nyt hei on tehtävä. Nyt ei ole pollia, eli chatti auki. Ja koita miettiä yksi pohjoispohjalainen vaikuttaja. Ja kirjoita hänen nimensä. Joka ehkä mahdollisesti voisi sopia siihen omaan tapahtumaan, jos semmoinenkin tulee vielä mieleen. Ei tarvitse. Kyllä. Ja nyt ei ole oikeita tai vääriä vastauksia. Olisi upeaa, jos me saataisiin yhteispelissä kirjoitettua tuonne muutaman vaikuttajan nimi, mitä voi hyödyntää itse tai varastaa kaverin. Ja Kari kysyy, että onko vaikuttaja sama kuin influensseri, niin kyllä varmaan tässä tapauksessa vaikuttajasta voi käyttää myös nimeä influensseri. Joo.
Saa myös vaan avata mikin ja kertoa, jos omalla tapahtumalla on minkäännäköistä kokemusta vaikuttajamarkkinoinnista. Mm. Ympäristöasioista tekemällä kiinnostunut, mutta en tiedä kuka. Tuossa esimerkiksi jos on joku tommoinen teema, niin nyt mä puhun sitä tekoälystä koko ajan, mutta se saattaa olla semmoinen mahdollisuus, mistä voi lähteä kyselemään. Eli voi vaikka tässäkin hetkessä laittaa vaikka ChatGPT:n auki ja käydä kysymässä siellä, että kerro ympäristöasioista kertovia vaikuttajia. Ehkä laittaa vielä lokaatio, missä tämä vaikuttaa eniten. Sieltä saattaa tulla jotain tyyppejä vastaan. Kari on laittanut Instassa noin 1 miljoona kirjagrammin pitäjää, mutta ei ole tehty vielä tarkastella sitä sisältöä. Mutta tuo on nimenomaan erinomainen alku siihen, että miten lähteä etsimään niitä vaikuttajia, jotka voisivat sopia omaan tapahtumaan. Eli kyllä se vaatii, niin kuin Liinakin sanoi, vähän ehkä sitä tutustumista ja siellä itse somessa aktiivisena olemista. Ja tätä voi, niin kuin Niina tuossa sanoi, niin voi pikkusen kiertää myös sillä tekoälyllä, eli hyödyntää ehkä vähän molempia. Jep. Myös LinkedInistä voi seurata hashtageja ja sieltä voi löytyä vaikuttajia. LinkedIn on itse asiassa varsinkin tämmöisen niin kuin ammattikäytössähän se on tosi yleinen ja siellä itse asiassa ihmiset puhuu tosi paljon ja se voi olla tosi hyvä tapa myös löytää yleisöä. Eli Instagram ei suinkaan ole ainoa alusta, vaan miettikää myös muita alustoja. Kyllä. Jep, ja sitten esimerkiksi mitä mä viittasin jo niin kuin Oulunsalo soihin aiemmin tänään tässä webinaarissa, niin heidän perspektiivistään jokainen musiikkiopettaja on vaikuttaja. Ei pelkästään artistit, ja vaikka niin kuin alkaa miettiä vaikka oululaislähtöisiä artisteja, jotka voisi kutsua Oulunsalo soihin, niin niitähän on valtavat määrät Ellinoorasta eteenpäin, mutta sitten on näitä tosi valtavia nimiä, mutta sitten on myös tyyppejä, joka on se 8C-luokan musiikkiopettaja paikalliskoulussa, joka juttelee 150 mahdollisen osallistujan kanssa joka päivä. Niin näitä kyllä löytyy. Onko joku tapahtuma muu kuin Oudance hyödyntänyt vaikuttajayhteistyötä? Tätä jännityksen odottaa. Kyllä. Pia kertoo tuolla chatissa, että eräpuolella on paljon tyyppejä, joita miehet seuraa. Löytyisikö sieltä uutta yleisöä, mutta myös naiset. Et löytyy ehdottomasti kyllä. Ja sitten myös nyt mä menen vaikuttajista taas niihin yhteisöihin ja uusien kanavien ulkopuolelle menemiseen, mutta toi erähomma on niin herkullinen, mutta eräilyyhän liittyy paljon kaikkia erilaisia yhteisöjä. Ja siitä päästään myös ajatukseen, että Facebook-ryhmät ja niiden hyödyntäminen on paljon semmoisia kohdennettuja Facebook-ryhmiä. Me puhuttiin noiden analyysien aikana esimerkiksi vaellussinkut-ryhmästä, joka kuulemma on tosi aktiivinen. Ja se ei ole niin kuin ainoa mahdollisuus, mutta niin kuin, että nuo Facebook-ryhmät suosittelen jokaisella alalla niitä vähän kurkkaamaan. Ja Reetta muistuttelee hyvin täällä näistä esteettömyysasioista. On semmoinen suomalainen yritys kuin Riasa tosiaan, joka on kehittänyt tämmöisen esteettömyysindeksin, eli numeerisen arvon tapahtuman esteettömyydestä. Myös täällä linjoilla minä ja toinen tapahtuman tai tämän hankkeen asiantuntija Marko olemme myös esteettömyysasiantuntijoita, eli meiltäkin saa kyllä näihin asioihin apua. Ja sitten ehkä esteettömyystä puhumme myöhemmin toisessa webinaarissa lisää, mutta niitä on myös esimerkiksi ihan Invalidiliiton sivuilla on tapahtumajärjestäjien checklisti, mitä voi huomioida. Eli tämmöisiä kyllä löytyy, mutta tulkaa esteettömyydestä kuulemaan lisää sitten kesäkuussa. Joo, silloin puhutaan 2 tuntia pelkästään esteettömyydestä. Kyllä, se oli niin iso, että mä otin sen opiksemme. Kyllä. Mennäänkö eteenpäin? Mennään. Nyt mä vähän viittasin tuonne viestintäkanaviin ja niihin Facebook-ryhmiin ja mitä kaikkea täältä kanavien maailmasta löytyy, niin sukelletaan sinne vähän syvemmin.
Miksi kanavien ymmärtäminen on tärkeää? Eri kanavat toimii eri tapahtumissa. Täällä ei ole varmaan yhtäkään sampluunaa, jos voisi vaan sanoa, että olkaa näissä kanavissa ja menkää just näihin ryhmiin. Puhukaa just näille ihmisille ja sitten se toimisi kaikille. Eri kanavat toimii eri tapahtumiin ja eri tavoitteisiin. Ja eri kanavat tavoittaa eri ihmisiä. Mitä paremmin sä ymmärrät, mitä kanavia käytät ja mitä kanavia voit käyttää, sitä paremmin saat kohdennettua viestisi tehokkaammin niille, joita justiinsa haluat puhutella. Ja sitten myös se kanavien ymmärtäminen helpottaa resurssien käyttöä. Siten tulee laitettu kaikki panokset just sinne, missä ne tuottaa parhaat tulokset. Nyt eletään sellaisessa maailmassa myös, missä niin voi edelleen maksaa hurjia määriä TV-mainoksesta, mutta sitten on myös tosi paljon kanavia, joita voi käyttää täysin ilmaiseksi. Se aiheuttaa haasteita, mutta myös paljon mahdollisuuksia. Ja sitten muistetaan myös se, että jokaisessa kanavassa on oma viestintäluonne. Tiedotukseen, tarinan kerrontaan, tunnelman luomiseen toimii vähän eri kanavat eri tavalla. Ja sitten se saavutettavuus, mistä puhutaan lyhyesti myös myöhemmin tänään ja viimeistään kesäkuussa, niin vaikuttaa myös kanavan valintaan. Mutta jos mä sanoisin, että mikä kannattaa olla kunnossa, niin on oma verkkosivusto. Suosittelen, että jokaisella tapahtumalla olisi joku semmoinen paikka, mihinkä kasata se perustieto, että kun tapahtumaan mahdollinen osallistuja miettii, että mistä ostan liput, mistä löydän tiedon, milloin tämä on, niin ne kaikki olisi kasattu sinne verkkosivuille. Sen jälkeen voi lähteä miettimään sosiaalista mediaa ja uutiskirjettä ja paikallismediaa ja tapahtumakalentereita ympäri kaupunkia ja menovinkkejä ja painettua materiaalia ja kumppaniverkostoja ja bla bla bla. Tämän voi lukea vielä myöhemmin kotona. Mutta ehkä mielenkiintoista, että mitenkä sit valitaan ne kanavat fiksusti. Niin taas päästään siihen, mistä juteltiin alussa. Eli pitää tuntea se oma kohderyhmä, pitää tuntea se sun oma yleisö. Missä kanavissa se potentiaalinen kävijä viettää aikaa. Ja sitten taas, mistä puhuttiin aiemmin, mikä on se tapahtuman tavoite tänä vuonna. Halutaanko lisää tunnettuutta, enemmän lipunmyyntiä vai jakaa tarkempaa tietoa? Ja mitkä on ne resurssit, jotka on käytettävissä? Jälleen aihe, josta me ollaan puhuttu tänään. Ja sitten näiden perusteella vaan testataan ja opitaan. Erityisesti kun miettii tuota sosiaalista mediaa, niin ei tarvitse olla mitenkään kauhean vakavissaan. Siellä kyllä oppii ja pystyy testaamaan, mikä toimii. Sitten tuosta saavutettavuudesta, siitä voisi pitää ihan oman webinaarin pelkästään, mutta ehkä kannattaa pitää mielessä, että pitää selkeän kielen, pitää kuvissa aina tekstivastineet, eli ne alt-tekstit, hyvät fontit ja selkeät kontrastit. Ja tähän liittyen itse asiassa Reetta kysyykin chatissa, että tarkoitetaanko me tässä webinaarissa saavutettavuudella digitaalista esteettömyyttä vai yleistä tapahtuman tavoitettavuutta, niin tämä hanke kokonaisuudessaan katsoo saavutettavuutta tosi monelta eri kantilta, sekä tästä viestinnällisestä, mistä me tänään puhutaan. Me puhutaan nyt ehkä siitä yleisestä tapahtuman tavoitettavuudesta löytymisestä tämän viestinnän avulla, eli siitä saavutettavuuden osa-alueesta. Ihan lyhyesti puhutaan lopuksi vielä digitaalisesta saavutettavuudesta ja mainitaan. Ja sitten me puhutaan siellä kesäkuun webinaarissa erityisesti vielä fyysisen maailman esteettömyydestä ja tästä digipuolesta. Eli saavutettavuus on suomeksi tosi laaja, kattava käsite ja tämä hanke pyrkii katsomaan sitä tosi monelta tavalta. Ja tässä me puhutaan nyt siitä viestinnästä, koska se on valikoitunut näiden 4 tapahtuman pääkehityskohteeksi, mitä he itse toivovat eniten kehittävänsä tämän hankkeen tiimoilta. Tosi hyvä kysymys, Reetta. Kyllä. Ja sitten ehkä näistä kanavien merkityksistä meidän tapahtumien näkökulmasta. Esimerkiksi Elävän Iijoen Melonta ja Soutu, niin heille tosi tärkeä kanava on Puskaradio. Ne suositukset toiselta toiselle. Silloin saatiin just niitä tyyppejä, jotka mahdollisesti on kiinnostuneita. Ja kun ei tarvittu niitä henkilöitä kovin paljon, vaan yksittäisiä muutamia uusia joka vuosi, niin Puskaradio toimi täydellisesti.
No, Ja tämä tapahtuma on kasvanut, tämä melontaitoitu tapahtuma hyvin pitkälti sillä, että houkutellaan kavereita ja kaverin kavereita. Ja kun tässä tapahtumassa on tosi rajallinen se tavallaan osallistujamäärä siellä vesillä. He olivat itse arvanneet, että noin 100 ihmistä pystyy niin kuin luonnonkantokykyyn ja heidän omat tämmöiset navigoinnit kantamaan, niin he ovat tosi lähellä sitä, että sitten ne iltatapahtumat niin kuin on, että niihin sitten taas pohdittiin siinä tapahtumassa niitä niin kuin, kanavia sitten vaikka kyläyhteisöistä sieltä rannoilta. kyllä, ja siinä taas huomattiin, kuinka merkityksellisiä esimerkiksi voikaan olla vaikka ne Facebook-tapahtumat tai se, että vie sinne paikalliskauppaan, kyläkauppaan jonkun pienen ilmoituksen, että tällaista on tulossa. Saattaa olla niin kuin resursseiltaan vie aika vähäisen työtä ja rahaa, mutta sitten saattaa tuoda tosi ison merkityksen. Ja sitten oli mun mielestä ihanaa jutella vaikka Odancen kanssa, joka koki, että LinkedIn on seuraava kanava, minkä he ottaa haltuun, ja siinä oli paljon hyviä ideoita, miten sitä lähtee kehittämään, mitä sieltä saada yleisöä ja kontakteja enemmänkin. Sitten aika monet meidän tapahtumista kamppaili esimerkiksi sen kanssa, että Kalevan kulttuurisivut ei kirjoita tapahtumista samalla tavalla kuin aiemmin, ja että se on pienentynyt, miten paljon he tuo tapahtumia esille, niin siinä me kehotettiin ottamaan yhteyttä myös niin kuin pienempiin paikallislehtiin, ehkä kaupungin osalehtiin, radioihin, podcasteihin, ja mitä vähemmän niin kuin nykyäänkin tehdään radio-ohjelmia, mutta sitten taas niin kuin vaikka podcastit kasvaa. Eli kannattaa olla siinä jotenkin vähän semmoisella niin kuin korvat auki ja silmät höröllä, että mitä mediamaailmassa tapahtuu, ja olla aktiivisesti yhteydessä juurikin vaikka erilaisiin podcasteihin ja tarjota omia esiintyjiä tai asiantuntijoita vierailemaan. Oulun Salo Soille, heillä puhuttiin myös esimerkiksi Instagram-tekemisestä, ja siis me luotiin, tämä nyt on niin kuin tosi konkreettisena esimerkkinä täällä, niin tämmöisiä julkaisuehdotuksia. Tässä me ehkä haluttiin tuoda vaan esille sitä, että vaikka esimerkiksi hirveän helposti tapahtuma saattaa ajatella, että Facebook ja Instagram, eli vähän niin kuin tämä sosiaalinen media, niin se on ihan sitä samaa, mutta ei se välttämättä ole. Meidän tapahtumat pääosin osas hyödyntää niin kuin Facebookia, vaikka siellä tehtiin tapahtumia ja jaettiin uutisnostoja ja kaikkea muuta, niin se oli tosi upeata, mutta sitten me kovasti kehotetaan myös sitä esimerkiksi just tuossa Instagramissa ja TikTokissa, niin tuomaan vähän semmoista enemmän tarinallisuutta, ajatuksia ja näkymiä kulissien takaa ja kertoa esiintyjistä ja tekemään yhteistyötä. Ja sitten jotenkin tässä pidetään semmoinen leikkisyys, ei tarvitse ottaa näitä kanavia niin vakavasti, ja tämä julkaisuehdotuksia Instagramiin Oulun Salo Soi -tapahtumaan niin on nyt tästä siitä esimerkki. Erilaisia sisältötyyppejä, joita me ollaan nyt nimetty esimerkiksi Behind the Soi, Soi ja Salo, Soiva tieto, Soinut ja sanat, Hetkeni soissa, sinun soisi, niin tästä voi inspiroitua omien sisältöjen parissa ja niiden suunnittelussa. Haluatko käydä kirjoittaa chattiin, mikä on sun tapahtuman tärkein viestintäkanava? Jos sun pitäisi valita vain yksi viestintäkanava sun tapahtumaa varten, niin minkä nappaisisit? Täällä on tullut nettisivu ja Instagramia. Niitä pääasiassa useammaltakin. Laittakaa lisää tulemaan, ne on kyllä tosi tärkeitä. Joo. Sillä välin kun kirjoitatte, niin kommentoin täällä vielä. Outi on listannut tosi upeasti erilaisia saavutettavuuden tänne niin kuin ohjeita ja listausta siitä, että miten sitä voi hyödyntää, niin ne on tosi tärkeitä. Vaikka tänään ei ehditä pureutua niin syvälle siihen digitaaliseen saavutettavuuteen. Me ollaan näiden tapahtumien kohdalla kevyesti kartoitettu ja analysoitu myös
digitaalista saavutettavuutta, mutta meistä ei Niinan kanssa kumpikaan ole digisaavutettavuuden niin kuin syvänpään asiantuntija vaikka auditointien osalta. Eli jos haluaa niin kuin mennä tosi syvälle siihen digitaaliseen saavutettavuuteen, niin se on aika teknistä, siellä jopa ihan kooditasolla, mutta sellaiset perusperiaatteet voin tuossa, ja Niina on niihin itse asiassa tuossa viitannutkin jo muutaman kerran, että miten ne on. Katsotaan tuossa lopuksi vielä, voin mainita ne. Se on tullut Instagram on suositumpi kuin Facebook, ja sitten mun Oulu-tapahtumakalenteri saavuttaa isoimman määrän yleisöä, niin sitten jos yksi pitää kuitenkin olla nettisivut. Ja pari kehuu täällä Oulun Salosoin Instagram-ideoiden slaidia, kiva kuulla, että se on inspiroitunut ja siinäkin rohkeasti. Ja sitten jos itsellä tuntuu, että ehtyy runosuoni, että mitä ideoita, niin tekoäly auttaa kyllä, varsinkin kun kertoo sille, että minkä tyylinen tapahtuma on ja mihin kaipaa ideoita. Kyllä. Haluatko joku kommentoida viestintäkanavia? Ja mä kuulen mielelläni kysymyksen, mä laitan samalla aikaan tänne vielä seuraavan. Minkä kanavan sä haluaisit päästä testaamaan? Minkä mahdollisuudet kiinnostaa? Mutta nyt mä puhuin teidän päälle. Mua kiinnostaa kanssa kuulla kokemuksia viestintäkanavista tai jos on onnistumisia tai haasteita. No, mä avasin täältä kameran, koska mä rupesin kirjoittaa ja sitten mä blokkasin itseni, koska tämä on siis äärimmäisen vaikea kysymys tällä hetkellä, että mikä se on se kaikkein tärkein tai jotenkin päällimmäinen kanava, koska jos ajatellaan, että kaikki pohjaa siihen, että nettisivuilta pitää löytyä kaikki info, koska näet jonkun posterin jossakin tai katsot jossakin sosiaalisen median kanavassa tai ihan missä vaan hakusanoilla, niin kaikkien teitten pitäisi viedä sinne nettisivuille. Mm-hmm. Ja sitten toisaalta se, että koska somessa liikkuu paljon ihmisiä, ne kanavat vaihtuu vähän se fokus sillä, että mikä kelläkin on, ja sitten osa haluaa sieltä kokonaan pois, mutta sitten siinä on kuitenkin toisaalta se, että tällä hetkellä ihmiset kuitenkin on siellä somessa vielä. Mm-hmm. Niin se on, että meilläkin ihan selkeästi on silleen, että niin kuin kaksijakoinen, että sekä Facebook on osin sellainen, että siellä tulee siis jotenkin ihmiset herkemmin reagoi kuin mitä Instassa, mutta sitten toisaalta tuntuu, että se Instan niin kuin kattavuus on paljon laajempi kuin sitten taas Facebookin, että se on vaikea. Ja sitten tosiaan, mistä puhuttiin silloinkin, että sinne LinkedIniin ja muuallekin pitäisi päästä, että niin kuin mä tuolla aikaisemmin jo heitinkin, että tämä on siis se sellainen ikuinen riittämättömyyden tunne, koska koko ajan pitäisi olla joka paikassa. Niin. Mm-hmm. Kinkkisempi kysymys. En uskaltanut vastata mitään yksittäistä kanavaa siksi. Onko sulla joku kanava, minkä mahdollisuudet sua kiehtoisi? Mutta tosi hyviä pointteja. Kiitos kun jaoit. Mua kiehtoisi siis monenkin kanavan mahdollisuudet. Mutta sitten esimerkiksi me on koko ajan tässä, me on luotu esimerkiksi vaikka TikTokiinkin siis tili. Ja sekin on sellainen, joka on jo itsessään siis, kun suurin osahan näistä, osa haluaa kaikista metan kanavista eroon, koska Trump, osa haluaa TikTokista eroon, koska Kiina-yhteydet ja kaikki muu, ja missään ei voisi olla, ja silti pitäisi olla joka paikassa, niin sitten meillä on vielä se haasteet, että koska jolla ei ole omaa niin kuin taiteellista henkilökuntaa, vaan siis me tuotetaan teoksia, vierailuesityksiä ja omia tuotantoja, jotka aina tuo sen työryhmän tullessaan. Niin sitten se, että esimerkiksi vaikka jos ajatellaan jotakin TikTokia, jossa on paljon tanssiin liittyvää materiaalia, niin meillä ei ole sellaista niin kuin, henkilöstöä, joka sinne voisi suoltaa materiaalia niin kuin jatkuvasti. Et sekin on sellainen, josta me on keskusteltu, että me luotiin tili, jotta kukaan muu ei vie sitä meidän niin kuin nimeä sieltä, että se on mahdollisuus ottaa käyttöön, mutta otetaanko se käyttöön jonkun työryhmän kanssa, mutta sitten ei kaikkien kanssa, vai annetaanko me sen vaan olla, käytetäänkö me sitä satunnaisesti markkinointiin, mikä siellä ei toisaalta sitten taas toimi, vai ollaanko me siellä vaan niin kuin läsnä. Sitten kuinka me saataisiin kaikki se, mitä meillä toiminnanjohtaja tekee, joka ei tällä hetkellä näy niin kuin missään, siis verkostotyö ja kaikki muu, joka lisää sitä tunnettuutta ja saavutettavuutta siltä osaltaan, niin miten me saataisiin hänen kalenterinsa aikaa, että hän voisi tehdä sitä, niin se on ehkä meille nyt tässä kohtaa niin kuin se kaikkein suurin haaste. Mm. Et mehän siis Leijan kanssa sitten tiedotamme niistä omista
osuuksistamme ja kaikista, mitä tapahtuu yleisötyön puolella, kursseja, työpajoja, ties vaikka mitä, ja sitten mä taas tästä esitysohjelmistosta, mutta sitten se kaikki muu verkostotyö ja muu niin pitäisi saada vielä yhtä lailla siis omana osionaan näkyville. Kyllä. Tämmöinen monologi tähän väliin. Ja tämä ottaa kyllä taas niin muistutuksen, että mikä paletti tässä onkaan hallittavana. Niin. Kyllä. Ja mielenkiintoista keskustelua tuolla chatissa, kuinka niin kuin vaikka Dodo ry on tehnyt päätöksen, että jättää kaikki Metan kanavat pois. Kiinnostaa kuulla, miten tämä tulee näkymään toiminnassa ja siitä, että miten viesti menee perille ja miten porukka löytää paikalle. Mutta joo, mediamaailma on tosi mielenkiintoinen. Ja ehkä tähän meta-tilanteeseen siitä, kuinka voi vaan jättää, tai kuinka niin kun, vaikka politiikka saattaa saada tilanteen semmoiseksi, että halutaan jättää jotain kanavia kokonaan pois, niin meillä oli täällä kriisiviestintäsuunnitelma, mutta nyt alkaa olla aika sen verran kortilla, että hypätään tätä vähän eteenpäin. Tämän voi jaetaan materiaali, niin käydä läpi itsenään aika suoraviivaiset slaidit, ne voi käydä lukemassa läpi, mutta sen sijaan tuossa saavutettavuudesta puhuttiin aiemmin enemmän ja se on herättänyt kiinnostusta, niin hypätäänpä sinne. Joo, ja ihanaa, että olette olleet tosi kiinnostuneita tästä saavutettavuudesta viestinnässä ja mitä se oikeastaan tarkoittaa. Sehän ei ole kovin selkeä termi, tähän ei ehkä suomeksi ole kauhean semmoista vakiintunutta, tosi selkeää yksiselitteistä termistöä. Esimerkiksi englanniksi sana accessibility viittaa sekä fyysiseen maailmaan että digimaailmaan. Suomeksi yleensä esteettömyys-sana viittaa fyysiseen maailmaan ja saavutettavuus viittaa sitten laajaan asiaan. Siis sehän voi tarkoittaa vaikka junayhteyksiä johonkin tiettyyn paikkaan, mutta tässä tavallaan, eli tämä oli siis vain esimerkki siitä, miten saavutettavuus on tosi laaja käsite, mutta viestinnällisessä kontekstissa, kun puhutaan saavutettavuutta, niin ehkä ihan ensimmäinen asia on se, että se kieli, mitä käytetään, on helposti ymmärrettävää kaikille, ja tässä esimerkiksi puhuttiin tuossa aluksi niin se kohderyhmien kohdalla sitä, että ymmärtääkö meidän kohderyhmä, että mitä vaikka sanataide tarkoittaa. Että se lähtee niin kuin aivan siitä, ja useamman tapahtuman kanssa puhuttiin myös siitä, että on haastavaa, kun taiteilijat itse tuottavat vaikka sisällön siihen kuvaukseen, että missä se tapahtuma kertoo, niin sitten se pitäisi vielä osata kääntää semmoiseksi, että siinä ei tavallaan häviä se taiteellinen näkökulma, mutta kuitenkin se yleisö ymmärtää, että mistä puhutaan. Että ehkä viestinnällistä saavutettavuutta kannattaa ajatella ensisijaisesti niin, että on tärkeää, että sun kohdeyleisö ymmärtää, että mitä ne sanat tarkoittaa. Lähdetään aivan niin kuin siitä suomeksikin. Eli yksinkertaisuus on ehkä tietyssä määrin valttia. Selkokielisyys, tästä puhuttiin tämän koko hankkeen aloitusseminaarissakin. Selkokielisyys tarkoittaa siis yksinkertaisesti hyvin selkeää, ehkä vähän riisuttua versiota suomen yleiskielestä. Eli siinä on otettu huomioon ne, joilla on vaikka kognitiivisia vaikeuksia lukea tai on vaikka lukihäiriöitä tai sitten sellaiset ihmiset, joille suomi ei ole äidinkieli, tai jos on vaikka vaan tosi kiireinen ihminen, niin hänkin voi hyötyä, että on selkokielinen versio. Viestinnällinen saavutettavuus voi tarkoittaa myös monikielisyyttä, ja tarkoittaakin sitä usein, eli jos halutaan saavuttaa kansainvälistä yleisöä, monikielistä yleisöä vaikka sieltä Pohjois-Pohjanmaalta, niin silloin on hyvä huomioida se, että millä kielillä tästä viestitään. Muusa-juhlien kanssa esimerkiksi juteltiin lyhyesti siitä, että heillä oli hienosti erikielisiä esityksiä, kirjailijoita, niin sitten on hyvä kertoa myös, että millä kielellä tapahtuma esitetään ja onko mahdollista saada sitä, vaikka tietoa siitä jollain muulla kielellä. No, tämä digitaalinen saavutettavuus, mistä on nyt tässä kysytty, digitaalinen saavutettavuus tarkoittaa siis käytännössä näkövammaisten huomioimista verkossa tai ylipäänsä missä tahansa painetussa, mutta usein digitaalisessa muodossa. Ja
ihan niin kuin ensimmäinen steppi tässä, millä on vaikutusta ihan kaikkien käyttäjien, eli ei pelkästään näkövammaisten kokemukseen, on se, että onko sun värit ja kontrastit semmoisia, että tekstit se saa selvää. Muutaman tapahtuman kohdalla me annettiin esimerkiksi palautetta verkkosivuista, että semmoinen tumman harmaa ei välttämättä erotu valkoisesta taustasta tarpeeksi hyvin, eli kiinnitetään huomiota, että on niin kuin tarpeeksi iso kontrastiero kaikkien materiaalin. Erityisesti jos käytät kuvan päällä tekstiä, niin huolehdi siitä, että se teksti näkyy. Ja netissä on esimerkiksi sellaisia accessibility checkereitä ilmaisia, mihin sä voit syöttää sen värikoodin hex-koodina, ja se katsoo sitten sulle, että riittääkö se arvioi sitä. PowerPointia jos käytätte, niin siellä on tämmöinen erillinen accessibility check, missä voit muuttaa kaikki slaidit mustavalkoiseksi, että miltä se näyttää värisokeen näkökulmasta. Ja siellä on myös niin kuin, PowerPoint on siis tosi hyvä tämmöinen niin kuin saavutettavuustoiminto, millä voit katsoa, että onko sun slaidit saavutettavia. Voit vaikka merkata, jos katsoo vaikka tätä slaidia, niin tuon Estea-logon tuolta koristeeksi, jolloin ruudunlukija ohittaa sen. Eli näkövammaiset, jotka eivät näe mitään, niin käyttää monesti ruudunlukijaa siihen, että se ruudunlukija lukee heille kaiken sisällön, ja on tosi tärkeää, että silloin sen tavallaan niin kuin järjestyksellä on väliä, että missä järjestyksessä se ruudunlukija lukee sen, ja se, mihin ehkä pystytte itse vaikuttaa, varsinkin menemättä kooditasolle, niin on kuvat, ja tosi monessa alustalla kuviin voi kirjoittaa alt-tekstit, eli se, että niissä on huomioitu siis se, että se kuva, se ei tarkoita samaa kuin kuvateksti, vaan se tarkoittaa, että siinä kerrotaan, että mitä siinä kuvassa on, jotta sen pystyy ymmärtämään joku, joka ei sitä kuvaa näe. Se oli hyvin tiivis paketti digitaalisesta saavutettavuudesta, ja se on myös itse asiassa hyvin tekninen asia, se menee monesti kooditasolle, mutta nämä on semmoiset niin kuin perusjutut, värit ja kontrastit, alt-tekstit, huomioitu se, että on selkeä rakenne. Kyllä. Joo. Ja sitten tähän viestinnällisen saavutettavuuteen, mihin pureudumme sitten siinä kesäkuun webinaarissa tarkemmin esteettömyystietoihin, ja katsotaan niistä kohta vielä. Mulla on muutama vinkki tähän loppuun, mutta se on ehkä vaan semmoinen niin kuin teaseri. Mutta miksi tämä on tärkeää, niin ylipäätään on mahdollista tavoittaa laajempi ja moninaisempi yleisö, eli ne, jotka jää siihen muuten tiedon ulkopuolelle, ja tämä voi tarkoittaa nyt vaikka niitä monikielisiä, joiden äidinkieli ei ole suomi, ja niin kuin tavallaan voitte saada enemmän yleisöä. Sitten on ihan tämmöinen niin kuin vastuullisuusasia tietysti, eli yhdenvertaisuus ja inklusiivisuus mukaan kuuluminen. Niin se, että te luotte mahdollisuuksia saavutettavasti saada tietoa siitä tapahtumasta, ja sitten kesäkuussa kerrotaan, miten kokea tapahtuma saavutettavasti, niin se kertoo sille vastaanottajalle, että te olette aidosti avoin ja te olette aidosti haluttu toivottaa kaikki tervetulleeksi. Myös sellaiset, joilla ei välttämättä ole niin kuin haasteita esteettömyyden tai saavutettavuuden kautta, monesti itse asiassa arvostaa tämmöistä vastuullista viestintää aika korkealle. Se vaikka rakentaa teistä siis toisin sanoen parempaa brändiä, parempaa, vastuullisempaa tapahtumaa. Ja sitten esimerkiksi vaikka esteettömyysviestintään liittyen, niin se, että te kerrotte, että mikä se tilanne siellä teidän paikassa on, niin se vähentää sitä epävarmuutta. Eli monet, jotka sitä esteettömyyttä tarvitsee, niin on itse asiassa hyvinkin epävarmoja siitä, että voivatko he osallistua, pääseekö he vessaan, missä he voi istua, miten he voi näkövammaisena löytää paikalleen sinne oikealle rivilleen. Näistä me puhutaan kesäkuussa lisää. Ja sitten ihan viimeisenä, niin siis saavutettavuus on myös asia, joka lainsäädäntö linjaa, että yhdenvertaisuuslaissa velvoitetaan tuottamaan yhdenvertaisia palveluita. Ja joskus luullaan, että tämä koskee vain julkista sektoria, mutta ei, tämä koskee siis kaikkia palveluntarjoajia. Ja esimerkiksi tapahtumajärjestäjät, jos järjestätte kaikille avoimen tapahtuman, niin silloin se, että te järjestätte sen esteettömässä tilassa, niin se on yhdenvertaista. Jos te ette järjestä sitä esteettömässä tilassa, niin otatte myös riskin siitä, että joku nostaa kanteen sitä vastaan. Se on harvinaista Suomessa, mutta siihen on niillä, jotka sitä esteettömyyttä tarvitsee, niin itse asiassa lakisääteinen oikeus. Eli huomioitte silloin myös ihan vaan sen oman niin kuin, selustan, jos näin voi sanoa. Eli esteettömyys on tosi tärkeä aihe, ja siksi meillä on siitä ihan oma webinaarinsa. Kyllä.
Tähän me sukelletaan kesäkuussa, jätän tämän ehkä tälleen teaseriksi enemmän, että mitä niin kuin esteettömyystiedot, eli tämä nyt viittaa siihen fyysiseen maailmaan, tapahtumapaikkaan, on tosi tärkeää viestiä etukäteen siitä tapahtuman esteettömyydestä, ja tässä on listattu niitä vähimmäistietoja, mitä ainakin on hyvä kertoa. Palaamme näihin, kuulkaa kesäkuussa. Toivottavasti tulette silloin linjoille kuulemaan tästä lisää. Kyllä. Tuleeko tässä vaiheessa jotain kysymyksiä mieleen kaikesta tästä, mistä me ollaan puhuttu tänään? Samalla kun miettii, että miten sitä voisikaan kysyä, niin tosi lyhyesti, että mistä me siis ollaan puhuttu, niin mitä ehkä jotenkin toivon, että jää tästä mieleen, niin on se, että nyt kannattaa miettiä, että mihin keskityt tänä vuonna. Mikä on se yksi asia, maks 3 juttua, mitä teet tänä vuonna erityisen hyvin. Ja sitten voi ehkä myös päättää selkeästi, että okei, tämä on sitten tulevien vuosien projekti. Ja sen lisäksi mä suosittelen, tai me teidän kanssa suositellaan, että nyt mieti vielä selkeästi, että mikä on se sun kohderyhmä. Ehkä jopa piirrät niistä kohderyhmistä kuvat sinne toimiston seinille. Mitä kanavia sä käytät? Ja sitten esteettömyydestä jutellaan lisää kesäkuussa. Mutta tuleeko kysymyksiä mieleen? Ja ajatuksia jaettavaa? Ja oikeastaan olisi kiva kuulla teiltä, että mikä jäi tästä webinaarista eniten mieleen tai ehkä eniten innosti tai inspiroi jatkoon. Laittakaa chattiin tai avatkaa mikkiä. Jep, nyt ei tarvitse nostaa kättä pystyyn, voi vaan alkaa kertoa. Kari, anna tulla. Mä en muista mitään, mitä tässä puhuttiin. Mutta mä tiedän sen, että kun mä lähden tästä pois, niin ne tuolla takaraivossa, eli libidossa, vai miksi sitä nykyään sanotaan, niin ne on olemassa siellä ja ne tekee työtään. Ja mä tiedän, että tämä oli hyödyllinen. Mutta mä jotenkin lähimuisti nykyään niin romuna, että mä en heti niin pysty tämmöisessä tilanteessa, että mikä tässä oli just sitä hyödyllisintä, kun mä yritän kaikesta ottaa niin jotakin sillä, että ne menee tuonne sisälle, niin tämä on vähän hankala kysymys sikäli. Ja siksi te saatte tämän materiaalin sähköpostiin, niin että saatte rauhassa myös katsoa ja pohtia. Rapuma ja kommentoi, että vaikuttajayhteistyö ehkä jäi tästä niin kuin, tulevaisuutta varten parhaana tärppinä. Kiva kuulla ja kerro ihmeessä lisää, jos haluat. Joo, joo. Tuo tekoäly ja sitten tämä vaikuttajayhteistyö, niin se on mulle täysin valkoinen alue kartalla ja mä en tajua niistä yhtään mitään. Että siinä kun olisi joku apulainen näyttämässä kädestä pitää, että mitä tämä tarkoittaa, nämä termit ja käytäntöön. Niin mä oon yrittänyt sillä vade retro-systeemillä asenteella suhtautua tuohon AI:hin, mutta kai siitä pitää jotenkin yrittää sitä hyödyntää. Mä luulen, että tekoälyä ei voi tulevaisuudessa välttää. Se tulee mullistamaan tämän maailman varmasti samalla tavalla kuin vaikka matkapuhelimet aikanaan. Suosittelen lämpimästi, jos se kiinnostaa, se mahdollisuus ihan vaan ChatGPT:n ilmaisversion tutustumaan ja vaikka siis juttelemaan sen kanssa, niin siinä aika äkkiä oppii, että miten sitä voi hyödyntää ja millainen se on. Ja sieltä tuli kauhistunut ilme, olen nähnyt muiltakin, kun olen suositellut vaikka omissa tuttavanpiireissä sitä, mutta se on ehdottomasti mahdollisuus enemmän kuin uhka. Minea, ole hyvä. Mulla on jäänyt mieleen tämä keskustelu. Mä oon kauhean iloinen siitä, että tässä on niin kuin monet päässyt ääneen ja kertomaan ja se on tullut semmoinen vertaistuellinen fiilis. Niin kiitos teille kaikille siitä. Yes, hyvä. Ehdottomasti. Kello tulee 3, eli me lopetamme tähän. Me ollaan tosi kiitollisia, että olitte mukana kuuntelemassa ja varmasti me roikutaan tässä linjoilla vielä hetki, jos haluat jäädä kysymään ja kommentoimaan jotain, niin ilman muuta minä pistit chattiin linkin tästä webinaarista, niin pyydämme hartaasti, että käytte täyttämässä sen, koska kaikki palaute aina auttaa kehittymään niin tapahtumia kuin meitä webinaarin pitäjiäkin. Eli suurkiitos teille tästä tilaisuudesta ja
ensi kertaan. Tulkaa kesäkuussa siihen esteettömyyswebinaariin. Hei, tulee. hei. Kiitos tosi Hei, paljon hei. kommenteista ja pollivastauksista.